Niin ei me tarvita niitä suojakuoria mm -hmm. eli pikkuhiljaa pitää alkaa purkaa niitä pois, eikä luoda niitä lisää tavallaan, koska sitten mitä enemmän sä luot niitä lisää, niin sitä enemmän sä kadotat sen, miltä susta tuntuu niinku siellä sisällä tavallaan. Mm -hmm. Ja se on ehkä semmoinen suurin ajatus tavallaan, kuinka paljon mä käyn tota keskustelua, niin en tarpeeksi. Tämän jakson tarjoaa kaunisti kotimainen. No, vitsi, kauden eka voi niinku Let's tuntuu, että aina eka on vähän sellainen, että miten tätä tehtiinkään, vaikka tää on mitä viides kausi? Tää on viides kausi. Joo. Oho, niinku viisi vuotta te olette tehnyt vai, eee. vai viisi kautta? Viisi kautta. Okay. Kaksi vuotta. Joo. vuotta sitten me aloitettiin itse skattalt. Mm. Ja ihana olla nyt takas skattalt. Skatta on sullekin, Miklu, tuota niin, tuttu paikka. Me ollaan tutustu tässä joskus 15 vuotta sitten Yläkerrassa yläkerras Sakseloilla. Kyllä. sieltä ja tota, ollaan törmätty. Niin. Mä aina silloin, tota, pari vuotta sitten, kun me suunniteltiin meidän body, mä aina sitten kun meillä on tämä body ja nämä aiheet, niin, niin on Mikael Gabriel. Kyse, se, oli aina se mun niin mm. ykkös, ykkös, manifesti. Nyt sä oot siinä. Tervetuloa. Joo, joo. Ihana, että oot messissä. Pitää manifestoida asioita, koska ne tapahtuu. Siit on, siitä on, varmaan kaikki me ollaan hyviä esimerkkejä siitä, mitä tapahtuu, kun unelmoja ja mm. ajattelee, et Tulevaisuudessa ollaan jossain, jossain paikassa ja sitten se tapahtuu seuraavana päivänä tai seuraavana vuonna tai kymmenen vuoden päästä. Et manifestointi on kyllä jotenkin itsellekin tärkeä tapa niinku pelaa elämää. Mm. Jotenkin, et se on, mä oon huomannut, että se on niinku yksi, yksi tärkeimmistä asioista. Puhutko niitä ääneen vai se niitä ylös johonkin? Kyllä mä puhun aika paljon niitä ääneenkin. <köh> kirjoitan aika vähän, vähän ylös, ellei, ellei niinku kyse ole sit niinku riimien kirjoittamisesta, manifestoi mm. jotain biisissä, niin sitten mä kirjoitan tietenkin ylös. Mutta muuten niin aika paljon niinku, vähän rukoilemista, tiedätkö, se tyyli, yeah. että et, et sä vaan niinku näet yeah. tosi vahvasti jotain tulevaisuudesta ja sitten sit pidät kiinni siitä. Sitten saattaa unohtua jossain vaiheessa, että sä huomaat, kun sä oot siinä tilanteessa että ei, hitto, tulee ihan himmeät flashbackit siitä, että mä kelasin, että pari vuotta sitten, että tämä tapahtuu. Ja Mä teen tätä tota samaa, mä oon myös huomannut sen, että jos mä kirjoitan asioita ylös, niin ne tapahtuu itse asiassa nopeammin. Joo. No. Mä en tiedä miksi, mutta mä oon niinku muutaman vuoden ajan tehnyt aina joka vuoden alussa semmoisen muutaman niinku bullet pointin siitä, että mitä mä toivon, että tänä vuonna tapahtuu. Okei, okay. siisti. Ja se on ollut aika monkeen huomaa, että sit kun on kirjoittanut ylös, niin sit jossain puolessa välissä vuotta huomaa, että kuin niinku tosi Käyt sit Käyt niin ne. Joo, joo, joo. Ja sun lista on pitkä. Sen toki sun kalenteri on myös aika pitkä. Se on pitkä. Mutta niin. mut mistä toi superoima tulee? Niin, no se varmaan tulee siitä, että on niin, kuin niin monta kertaa tapahtunut se. Että tavallaan, että että jotenkin, no ehkä niin kuin, mä oon sanonut tosi monta kertaa niin kuin hyvän esimerkin tavallaan, että mä kasvoin silloin siellä huostaa otettu nuoren kato, mä tuota noin, niin, latasin netistä tota noin, niin, tuon Fate to Black dokkari, mistä tuota, Jay-Z tekee, tekee, sitä Fate to Blackia ja, ja tuota, silloin Hemo Madison Squarein ö, ekaa kertaa räppäri myynyt, niin kuin kaksi iltaa täyteen Madison Squareia. Sitten sitä kuvataan sitä Dokkari ja elämää elämääsi ja se oli mulle niin kuin varmaan 15-16-vuotiaan niin kuin semmonen, jotenkin käänteen tekevä dokumentti niin kuin ja niin kuin kaikesta mitä mä haluan, olla ja silloin mä niin kuin kuvittelin jotenkin, kun mä muistan, että siinä Madison Square Laval ja sit Freeway ja Memphis Bleak tulee sieltä ja ne niin kuin vetää, vetää yhdessä, mä vaan, että itse mä haluaisin olla, olla toi jäbä niin ja tilanteessa sitten niinku fast forward eteenpäin kymmenen, 10, 10 vuotta siitä, niin sitten mä oon yhtäkkiä blogfestialla Memphis Bleak ja Freeway mun, molemmilla puolilla ja meillä on niinku Rockefeller signit ylhäällä ja koko Blockfesti on tälleen näin niin samaan aikaan mä vaan tajuu että tää on just se, tämä on ihan täysin se sama tilanne, että ei olla vaan Madison Square Gardenilla, mutta nämä on itse asiassa ne samat äijät, paitsi mä oon se Jay-Z, mutta ne Jay <laughs> äijät on myös siinä. Että ne ei ole edes ne jävät muuttunut, vaan ne on ne samat jävät, jotka oli siinä dokkarissa. Ja se oli mulle semmoinen, että onko tämä mahdollista, että elämä ja maailma toimii tällaisilla säännöillä. Ja ehkä se oli semmoinen kaikkein niin vahvin kirjaimellinen niin unelman toteutuminen mikä, mikä niin tapahtui. Ja, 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 ennen sitäkin just silleen, että ajatellut, että hei, et, et, tämä musiikki on mun niinku tapa pois tästä fiiliksestä tai tästä paikasta. Ja, niin se oli sit. musiikista tuli niinku koko, mu, koko mun Koko elämä koko mun niinku persona perustuu niinku kaikkiin näihin vuosiin, mitä, mitä niinku tällä kentällä ollaan mm. pelattu. Mä huomaan, että toi herättää selkeästi sus semmosia niinku, jopa fyysisiä reaktioita, kun joo, joo. Tota, niin kuin siis ihan niin kuin siis ihan, tota, noin, kylmiä väreitä tulee kyllä joka kerta, ja kun myös niin kuin kaikki palasin. se tunnelataus, mikä myös tuohon liittyy, se näkyy niinku siitä, miten sä viestit ja miten sä olit tuossa äsken. Joo. Mut mitä susta tuntuu tällä hetkellä? Mitä susta tuntuu niinku ihan nyt istuu tässä meidän kanssa ja muutenkin? Tosi, tosi hyvältä. Tämä on ehkä eka kerta, kun mä istun alas nyt pari päivää, niin, niin tota, noin, niin, tosi, tosi rauhallinen ja jotenkin seesteinen. Sesteinen se olo, tosi varma fiilis niin kuin tulevaisuudesta, vaikka vaik maailman maailma ehkä tulevaisuus tällä hetkellä onkin aika, aika epävarmaa, ja niin varsinkin tällä puolella jotenkin maapalloa, niin tosi outo tilanne tai tosi outo aikaa mm. aika eletään, kun olla, mä oon tottunut elää jotenkin semmoisessa omassa kuplassa täällä pohjoisessa jotenkin, että kaikki on vaan hyviä ja me eletään maailman parhaassa maassa ja mm. rauhassa ja kaikkeen. Ehkä se on niinku ainoa semmoinen niinku niin negatiivinen asia, mutta, mutta muuten niinku elämässä on kaikki tosi hyvin. Niin ensimmäistä kertaa ehkä niinku meidän elämä aikana aikuisiällä niinku, sota on näin lähellä meitä. Niin Et ja soda. puhutaan tietysti, ydinsodasta mm. ja kaikki niinku mm. asioista ei ole, oo, oo aikana. Niinku, en muista, ole, että olisi ollut niinku yhtään sellaista tilannetta, että olisi ollut jotenkin semmoinen, että kohta alkaa ydin, sot. sota tai jotain. Niin. N nyt taas tuntuu, että se viesti on niinku menossa nimenomaan johonkin tuollaiseen suuntaan, joka kuulostaa tosi pelottamaan. Mm. Jep, me ollaan oltu aika, aika asemassa täällä niin Suomessa aikaisemmin. Ja Kyllä. Ehkä niin kuin ekaa kertaa on semmoinen niin oikeasti aika muinen pelko perseessä niin sanotusti, että, et mitä, mitä tässä lähitulevaisuudessa tapahtuu. Niin ja varsinkin kun vieläkin kaikki on tavallaan ihan, ihan, normisti täällä. Eihän täällä ole vielä ainakaan tapahtunut, tapahtunut mitään, mitä esim. nyt vaikka Ukrainassa tapahtuu. Että siellä niinku jengi joutuu oikeasti pelkää, että tulee niskaa pommeja ja mm. perheet kuolee tai jäikin. onneksi tuommoista ei vielä, vielä täällä ole, mutta mut, mut niinku se, että se on edes mahdollisuus, niin, niin en mä ole ikinä ajatellut, että Suomessa tai Suomen lähellä voisi tapahtua mitään sellaista. Mm. Mm. Sanoit kuitenkin, että sulla on niinku hyvä fiilis ja varma fiilis tulevasti. että sulla on niinku tulevaisuus uskoa. Niin nyt sanoit, että susta tuntuu hyvältä, niin miten sä tunnistat, miltä susta tuntuu? Onko sulla ollut semmoinen yhteys, tatsi aina oma ittees? Kuinka pitkään sulla on ollut se? vähän sille jääpä siinä mielessä, että mä oon niinku tosi hyvä myös niinku jotenkin peittää ulospäin äh, ongelmia tai semmoisia äh, omia tiloja, niin mitkä jotenkin vaikuttaisi negatiivisesti elämään, vaan yritän aina niin olla sellainen tyyppi, jolla voi tulla kysyä neuvoja, joka pystyy antaa neuvoa, mutta sitten mä itse välttämättä niin edes seuraa niitä omia mm -hmm. neuvoja. Ja, ja tota, Musta... kyllähän, niin kaikilla on aina hyviä ja huonoja huonoja hetkiä, mutta nykyään mä katson jotenkin maailmaa ehkä vähän aikuisemmin silmin tai jotenkin varttuneemmin siinä mielessä, että mä koko ajan yritän pitää mielessä sen, että, että kun asiat tapahtuu sykleissä aina, että jos jotain pahaa tapahtuu tai jotain negatiivista tapahtuu mun elämässä, niin musta tuntuu, että kaikki negatiivinen tapahtuu sen saman viikon aikana tai sen saman kuukauden aikana, että kaikki kaatuu päälle. Niin tuntuu tai mä tiedostan myös sen, että et silloin kun semmoinen tilanne on päällä, niin et ei kannata panikoida tai tehdä mitään hätikäytyy ratkaisuja, koska se on vaan niinku merkki siitä, että et myös ne hyvä, hyvien aikojen syklit on vasta edessä. Sitten kun hyviä asioita tapahtuu, niin sitten sä oot semmoisessa, niinku, että kaikki hyvät asiat tapahtuu samaan aikaan. Mm. Se on jotenkin jännä, että miten niinku energiat, energiat toimii jollain, jollain omalla kaavalla. tuntuu, että me niinku kaikki kolme voidaan kyllä samaistua aika paljon siihen, niinku että et me ollaan oltu aika hyviä aina pidättelee niitä tietynlaisia tunnetiloja itsessään ja mm. myös niinku feikkaamaan, että et kaikki on aika hyvin. Mutta sit kiinnosti toi, syklit, koska NOS puhuu tosi usein siitä, että ei tule hyvää ilman pahaa. Ja sit NOS tulee meidän niinku, tilannetiistaihin eli tämmöisiä... Niinku, tapaamisia, viikoittaisia tapaamisia, ja sitten tuut ja kerrot, että ei vitsi, että nyt on tämmöinen paha, niin kuin, tai paha sykli päällä, että nyt niin kuin, mä, mä aistin sen, että mä oon menossa kohti pimeyttä, ja, mut sieltä pääsee vaan valoa kohti, niin mulla tuli niin, niin nos mieleen tos, mitä sä sanoit. Joo. Niin tunnistat sä itse kanssa ne hyvät, koska mä koen, että mä oon oppinut tunnistaa paljon paremmin tällä hetkellä, kun on huonot syklit menossa. Ja niissä oleminen on mun mielestä tosi tärkeä. Et mm. Että okei, nyt on vähän vaikeampi hetki meillä se elämässä. Sille olla, että okei, mitä nämä merkit viestii mulle? Että miksi mä tunnen näin tällä hetkellä? Koska se voi olla, periaatteessa, että periaatteessa ei itse taju aina, että miksi on huono sykli meneillään. Mm. se voi olla että vaan fyysisesti sä voit huonosti. Mm. et Että asiat ei oikeasti niin huonosti. Sä et vaikka urheiluviikkoa, mm. se vaikuttaa tosi paljon. Mm. Tai sä oot pitänyt jotain asiat sun sisään, sä oot päässyt puhumaan siitä. Ja sitten sen jälkeen sä oot sille, okay, nyt että maailma kaatuu, mutta se kun sä avautuu, mä välillä mä tuun tiistaina, mä okei, okay, fuck, että nyt on oikeasti aika vaikea hetki. Sitten mä saan sanotettua vähän se vähän mitä mä osaan. ja mm. Sitten musta tuntuu, että taakka lähtee musta. että mm. okei, okay, nyt mä näen taas asiat paljon valoisammin. Mm. Et saat sä tunnistaa sen nykyään paljon paremmin itse. kun sulla on siinä hyvät syklit ja huonot syklit. Ehdottomasti. En tietenkään niinku kaikkea. Et, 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 et tulee sellaisia huonoja hetkiä myös, että mä ihmettelen, että mistä tämä mistä tää johtuu. Mutta tota, kyllä mä niinku tunnistan kaiken, että just tuollaiseen, että jos ei ole treenannut vaikka pari viikkoa, että mistä niinku johtuu, että syö pelkkää hampurilaista ja pizzaa. Ja Tiedät, että joku, joku siellä takana on tavallaan, että mä en niinku jaksa mennä kauppaan ja miettiä terveyden kautta tavallaan sitä, vaan niinku menee siihen semmoiseen jotenkin tosi väsyneisyyteen ja ehkä jopa jollain tavalla masen, masennustilaankin, joka on niinku totta kai aika iso spek spektrumi, että mi mitä, mitä se tarkoittaa, mutta, mutta tota, fiiliksi on erilaisia ja, ja ne on kaikki oikeastaan hyvät ja huonot ohimeneviä. Mm. Et se on niinku ehkä se tiedostus vaan siitä, että et niinku tämä tila ei ole pysyvä, vaan sille voi itse myös just nimenomaan puhumalla jonkunkaan Tietyn tyypin kanssa tai mitä ikinä, niin, niin tehdä jotain ja, ja se on niinku auttanut itseään niinku ainakin käsittelemään niinku sellaisia negatiivisia ja huonoja fiiliksiä. Mm -hmm. Ja yksi, mistä me just puhutaan paljon ja kanssa, on se, että kun maskuliinisuudessa meillä ei ole tilaa niinku hyväksyä ensinnäkään niitä tunteita. En, mm. Ensinnäkään ei tunnisteta ja sitten se on jo iso ongelma, mutta se, että sit jos tunnistetaan, niin ei myöskään hyväksytä kaikkia mm. niitä vaikeampia tunteita. Niin miten sä pystyt tavallaan käsitellä niitä tunteita ikään kuin itseskään, jos et sä... Anna itsellesi tilaa tuntea niitä huonompiakin, niin kuin vaan silleen läpikropaista. Tämä ei ole nyt silleen kysymys, vaan ihan toteamus siitä, että, että täytyy jotenkin, että mä oon nyt 30 ja mä oon nyt tajunnut sen mm. vahvuutena, että mm. mä annan itteni tunteen surua, häpeätä, vihaa ja mä annan sen mennä mun läpi. Mm. Ja silloin mä ikään kuin pystyn myös jotenkin kommunikoimaan niitä mun tunnetiloja, mm. joka sitten taas vapauttaa sitä fiilistä se vapauttaa niinku niihin fiiliksiin, kun tekisi mieli vaan syödä paskaa tai tehdä huonoja päätöksiä ja mm. valintoja omassa elämässä. Kun niitä pystyy kommunikoimaan, niin pystyy yhtäkkiä niin kuitenkin tunnistamaan ja niin kuin toimimaan paremmalla tavalla. Eh Ei on, aina tietenkään. Ehkä tuohon hyvä asia sieltä mulla on että onko sulla sellaisia asioita, mistä niinku, Mitkä sä tiedostat, että sä et pysty puhumaan näistä asioista jollekin sujaava No ei, ei oikeastaan. Mulla on aika paljon semmoisia ihmisiä niin kuin ympärillä, joihin mä luotan aika, aika isosti ja me pystytään käymään myös niin kuin keskusteluja. Ja käydäänkin aika, aika paljon niin kuin, syvällisiä keskusteluja. koska teillä aina ollut noin? Ei tietenkään. <laughs> ei tietenkään. On, on, on. mulla on jotenkin niin kuin, maailmahan on niin kuin nuorten maailma aina mm. ja se on niin kuin, jotenkin iskostettu meidän yhteiskuntaa kanssa, että niinku nuoret liidaa ja niinku elämä loppuu kolmekymppisenä ja tiedät se, se on niinku, mitä, mitä enää sitten sen jälkeen. Sitten aletaan niinku laskettelee jo alamäkeä tavallaan. Mä kävin mun äidikaan niinku ehkä yhden himemmistä keskusteluista, kun se täytti 60. Vaan, mä, mä, soitin sille silloin ja mä onnittelin ja, ja oli, että et, et mikä fiilis nyt. Ja, mä tiedän, niinku, äiti on, äiti on kanssa tosi, omalaatuinen persona ja, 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 jotenkin mä oon ajatellut aina, että niinku, kun sä vanhenet, niin jotenkin se valo alkaa niinku jotenkin himmenee tavallaan. Ja sitten se mm. vaan sano niin hullu, joka on niinku yksi lause, mikä vaan niinku muutti mun sisäli jotain oli, että, että mä en oo ikin ollut niin onnellinen kuin mä oon nyt. Mm. Ja mä en oo ikin elänyt niin vapaasti ja niin paljon tu elämän tunnetta niin kuin mun sisällä kuin mulla on nyt. Mm -hmm. Ja elämä on kaikkein siisteit koko tämän 60 vuoden aikana, kun mä oon ollut niin kuin elossa just nyt. Sitten vain oon silleen, että wow. mä oon 30. Minulla <laughs> <laughs> <M> <laughs> Mulla mi on 30 vuotta vielä niin kuin mm -hmm. tavallaan toho. Et mitä tässä niinku matkalla, että me nyt ymmärretään niin kuin tunteita ja me ymmärretään niin kuin mistä ne johtuu ja mitä vanhemmaksi ne tullaan, me pystytään käsittelemään omia asioita niin kuin paremmin kasvattaa lapsia ja, ja, ja niin kuin prioriteetit muuttuu, Mut, et se matka tähän asti oli 30 vuotta, mm. niin mitä se seuraava 30 vuotta, Voi, et ei se lopu, vaan, vaan tämä on niin kuin jatkuvaa jotenkin oppimista ja taistelemista ja sitten jossain vaiheessa niin kuin vanhempana on ehkä silleen, että millään ei ollutkaan mitään väliä, mm. <laughs> On, kaik, nyt nyt tää vasta alkaa. Mm. No. Se on jotenkin himme ajatus mun mielestä niin ku kuulla nuor, nuorelle niin ku, tai kolmekymppisellekin tai ihan, ihan oikeastaan varmaan minkä ikäiselle tahansa se. Et, mm. et niin mä, niin ku, mulla on kaksi ottoa. ensinnäkin mä koen myös, että mä en ole koskaan ollut onnellisempi kuin nyt, niin ku kolmekymppisen, sen jälkeen kun mä täytin 30, koska se oli ensimmäinen kerta, kun... Uh, tai ei ihan täysin heti siinä päivänä, kun täytin 30, mutta sen jälkeen oli se, koska sen jälkeen mä aloin ymmärtää itteeni paremmin, mä aloin ymmärtää mun identiteettiä paremmin, mä aloin ymmärtää mun niinku, traumoja lapsuudesta, nuoruudesta paremmin, miksi niitä asioita on tapahtunut, miksi niinku, mä oon käyttäytynyt jollain tavalla mm. aikuisuudessa. Kyllä. ja ymmärtää niinku, tavallaan niitä omia käytösmalleja, sitten et sen takia mä koen, että mä oon niinku ollut onnellisempi, että mulla on ollut vähemmän feikattavaa. Just sitten Mut sit se toinen juttu, niin mä itse näin, mä katsoin Netflixistä jonkun tämmöisen dokkarin, niin siellä oli silleen, että ihmisen onnellisuus niin lapsena on semmosessa niinku isossa nousussa, ja se on niin johonkin 25 vuoteen asti. Ää, sorry, 20 asti suurin piirtein, se lähtee laskuun. Ja sitten jossain 40 kohdalla se lähtee taas niinku nousuun oh, ja sitten se on niin loppuun asti vaan yhtä niinku ylämäkeä. Ja. Siksi tämä on tällaista. mutta se on aika lohduttavaa, että se myös lähtee nousuun. Se on mun mielestä just kanssa tutkittu varmaan sama juttu, mutta et 60 se nousee niinku siitä eteenpäin vielä. Joo, joo. Mutta se myös silleen, kun kasvaa, rupeaa enemmän tietoinen asiasta Miten niitä asioita lähestyy? Mm. Onko se myös se, kun mä koen, että mun on nyt semmoinen vaihe mun elämässä, että mä näen koko ajan paremmin sen valoisamman tulevaisuuden, mm. koska ne asiat, mitä mulla on. Enkä mä, mä vihaa sitä ajatusta, että on käynyt aina jotain pahaa, Sitten, se, että sieltä jotenkin saa sen voima, että onnistuu, että asiat menee paremmin. Mä koen, että mulla elämässä on elämässä ollut paljon hyviä asioita. Ja nyt kun mä oon kasvanut, mä rupean arvostamaan niitä oikeasti, mitkä ne hyvät asiat oikeasti on. Mm. Ja ne on ne asiat, minkä kautta mä rupean rakentamaan sitä valoisampaa tulevaisuutta. Ja mä oon nyt siinä vaiheessa niiden että jäsentäminen ja pistäminen on se ehkä, mikä kuluttaa mm. tälle, kun on ehkä sille, vähän vanhempia ymmärtää, mm. että okei, että mun pitää oppia priorisoimaan tiettyjä asioita, että mitä, mitä mä oikeasti haluan. Mm. missä se merkitys on esimerkiksi mun elämässä. Mä koen, että se on ollut itselleni iso wake up call. Yeah. Että on tajunnut, okay, että mulla on merkitys mun elämässä. Että mun elämä on iso merkitys. Mm. Että miten mä maksimoin sen merkityksen mun omassa elämässä. Mm. Et se on myös se haaste, josta rupeaa miettimään tunnetasolla. Mm. Mä koen välillä. Koska on impulsiivinen. Mä en tiedä Miklo ihminen, kun puhutaan ja se impulsivuus nähdään ehkä huono, mä näen myös sen tosi vahvuutena, mm. että mm. reagoi asioihin vahvasti tunnetasolla. Se väli myös niinku ohjaa sun tekemistä. Joo, siis mä, mä uskon, että tuohon niinku liittyy tosi monta asiaa. Yksi on niinku ihan biologinen asia, joka on niinku solujen uusiutuminen, esimerkiksi niinku mitä vanhemman tai mitä enemmän aikaa tietenkin menee, niin mä en nyt muista tarkalleen, että kauan siinä menee aina, että meidän solut uusiutuu. Ja, niin, menee. jotain jotain niin kuin et, et Silloin kun mä olin 18, mä sanoin jossain biisissäkin, että mä kuolen 27, niin kuin Winehouse sen takia, mm. koska se oli se, oli se niin kuin loppupiste, minkä mä näin, oli niin kuin, että 27. Sen jälkeen mä en niin kuin näe, että mitä, Rockista niin mitä voisi tapahtua. <laughs> <laughs> niin, <laughs> tai tiedät sä, että lähdetään isoissa <laughs> iso, kengissä. Niin, sitten kun tuli se 27, niin oli silleen, että en mä halukkaan lähteä. Mm. Niin kuin, että en, en, mä halua lähellekään vielä lähteä. Mm. mut Mutta sitten niin jos miettii vaikka ihmishistoriaa ja siitä, mitä me niin ihmisinä ollaan, niin meihän me, me, me oltaisiin vanhaan aikaan niin kuin alettais olla about haudassa nyt tähän aikaan. Mm. Et ihmiset eli vähän päälle hyvältä sekellä 30-vuotiaaksi. Jos mennään tarpeeksi paljon taaksepäin, joo. Niin, no, mutta se on silti niinku bio, tavallaan jo jo. Se on niinku biologiassa. Mä uskon, että se niinku jollain tavalla niinku myös liittyy siihen jonkinlaiseen tietynlaiseen. Että sä, et, niinku et sä voi kaksikymppisen nähdä ittees nelikyväsenä. Mm. Tavallaan, että hei, mitä niinku tapahtuu. Vaan se on silloin, sit solut uusiutuu ja sun pitäisi tavallaan kuolla, mutta Saat oot käynyt, on hammaslääkärit ja on niinku, tiedätkö, lääketiede. lääketiede, kaikki, niinku, mikä pitää, mikä niinku antaa sulle lisää aikaa sille kropalle ja niille soluille tavallaan elää. Ja mä uskon, että tuolla on joku todella iso vaikutus siihen, että miten meidän identiteetti tavallaan, mistä se rakentuu ja mistä se Kaikki ei ole vaan niin tajuumista ja oppimista, vaan siellä on niinku oikeasti kemiaa takana tavallaan. Mm mä ajattelen näin, niin että se, se, voi, se on niin jotenkin jopa melkein itsestään selvää mulle, että, että niin kuin, ne on niin just kanssa syk elämän syklejä tavallaan, mm. seitsemän vuotta ja sit taas seuraavaa, et sit niin, susta tuntuu, että mä et, oon taas, koulu... nyt mä oon muuttunut. Ja sä oot mm. koulu aloitetaan silleen seitsemänvuotiaan ja sit silleen teini-ikäsi 14-vuotiaan ja sit aikuisi 21-vuotiaan. Mä kans uskon noihin sykleihin tosi vahvasti. Mä mietin, tätä, että mä yhdessä vaikka sä aloitit, että sä puhut tosta jay Jayzit ja tämmöset, että sä haluat olla se jäbä. Mm. Millainen jäbä sä oot nykyään? <laughs> riippuu keneltä kysyy varmaan <laughs> tätä, tota. jos muut kysytään. Sult niin... kysyy, mitä sä näet itse jäbänä? No mä näen itteni, että mä oon niinku, uh, ehkä niinku isän lapsi siinä mielessä, että et, et mä niinku yritän tehdä päinvastoin asioita, mitä mun vaikka faija teki niinku ollessaan läsnä tai, tai niinku, miten niinku vaikka mun malli niinku isä ja äidin parisuhteesta vaikka on tai et miten isä kohteli äitiä, niin, niin ne on sellaisia asioita, mitkä on iskostunut muuhun tosi, niinku, tosi tiukkaa ja ehkä niinku, jotenkin mä oon aina pelännyt sitä, että mä, mä, oon niinku samanlainen tavallaan, että mä teen kaavat, niinku saman kaavan mukaan, että miten niinku se mun oma isämalli on tavallaan tehnyt. Mutta sitten mä oon huomannut, että mä yritän tehdä kaikki päinvastoin tavallaan, että et kun mulla on se malli siitä, että mi, millainen siitä niinku lapsesta tulee, jos sille ei ole näitä tiettyjä tukiverkkoja, jos sille ei ole tätä tiettyä rakkautta sen ympärillä, että miten mä voin muuttaa sen mun omille lapsille tavallaan. Ja se on ehkä niinku pääpiirteet, että se mitä mä ainakin ihmisenä yritän ja isänä yritän tehdä. Sitten taas niin artistius ja kaikki elämässä on tietenkin se on niin, hyvin, tai niin isosti egokeskeistä alaa ja taidetta, että siinä on tosi, tosi se, se, antaa mahdollisuuden olla aika, aika kusipääkin tietyissä tavallaan tilanteissa ja mä oon käyttänyt sitä niin hyväkseni niinku todella, todella monesti, niin kuin varsinkin, varsinkin niinku nuoruudessa, mutta nykyään musta tuntuu, että et, et ei ole enää niinku sellaista syytä yrittää pönkittää mitään kellekään, että hei näet sä mut, näet sä mut, näet sä mut, näet sä mut, mm -hmm. tai että hei et valitkaa mut siihen niin kuin, liikuntajoukkueeseen, kun on kaksi kapteenia, jotka siellä liikka tunnilta, että sä valitsi. Et mun, mut valittiin aina viimeisenä se ei liittynyt mun taitoihin pelaa jalkapalloa tai salibändiä tai jotain, vaan se vaan siihen, että mä olin kiusattu tai mä olin vähän erilainen kuin muut tai mä just nimenomaan huusin kovemmalla äänellä kuin muut, että hei nähkää, mutta mut sitten niinku se reaktio olikin päinvastainen, että mut aina valittiin viimeisenä tai mut jätettiin pois ryhmistä tai niin missä muut pojat oli. Ja, ja, ja mä uskon, että siitä mun identiteetti niin niinku silleen, että minkä takia Mä oon ollut hyvin varmasti vihattu ja rakastettu niin persoona niin vaikka Suomen musiikkikentällä, niin on johtuu just siitä, että, että, että mun on ollut pakottava tarve tavallaan tuoda itteeni esille ja olla semmonen fiilis, että kuuluu niin jollain tavalla johonkin joukkoon. Ja nyt sitä ei taas oo enää, vaan on vaan silleen, että... Jäi, niin ego sanoi, että, sano, että sano, sano nyt tähän kohtaan, että mä liidaan tätä hommaa, niin mä liidaan. Niin se on niinku se, mitä mun niinku sisällä, sisusta tavallaan sanoo, että ei ole enää niinku, mun ei tarvii enää edes sanoa sitä, vaan se on mulle jo niinku, eikä sen tarvi olla kellekään teille selvää, vaan se on nimenomaan se mun oma fiilis, se mun oma pieni lapsi kaiken tämän hmm. sisällä, joka, jolle mun pitää olla vaan silleen, että hei, veli, kaikki on hyvin. Tiedätkö sä, et, että ei ole enää mitään, ei kuka ei valitse sua jengiä tai kuka ei rakasta sua tai kuka ei näe sua Oh, Oliko toi uu. musaskenes vaan vai sun elämässä ylipäätään läsnä tommonen niinku, kyllä kuulostaa vähän niinku mm, kyllä se oli, kyllä se on niinku ollut koko, mut kun se, mun musa tiedätkö kun mä aloitin niinku tämän urani 16-vuotiaana, mm, mm. että mä ollut edes valmis niinku aikuinen vielä silloin, että se on mua, niinku, tai tavallaan tämä elämä on sekoittunut mun oman elämän niin pahasti, että en mä oon pystynyt erottaa enää, niinku, että kumpi on niinku, kun mä meen himaan, niin en mä pysty laittamaan niinku sitä artistiut johonkin naulakkoon ja olla vaan silleen, että ei nyt mä oon niinku joku toinen jäbä, vaan se, niinku, se on vaan sitä niinku samaa. Ja ennen se oli vaan niinku ihan täysin silleen, että en mä niinku tajunnut edes, mm. edes, että mä voin olla joku niinku muu kuin tämä, mitä ihmiset niinku rakastaa tavallaan. Mä ymmärrän ton ihan niinku täysin, koska kyllähän niinku jokainen meistä haluaa tulla just kuulluksi nähdyksi mm. pienenä. Varsinkin just mm. se sisäinen lapsi, se kaipaa huomioon ja sit taas jos ei sitä saa, niin sit sitä alkaa hakee niin semmoisiin keinoin, mitkä ei välttämättä ole kaikille, kaikkien mielestä se oikea tapa, et se on ihan mm. normaali Ja ehkä niinku äh, sä sivusitkin tossa mun mielestä niinku sitä isyyttä mm. ja niinku sitä, äh, että et, et sä pyrit olemaan niinku vastakohta siitä sun mm. ja mun mielestä niinku mm, Niinku tuon kaiken kertomuksen pohjalta, niin musta toi kuulostaa aika upealta, että sulla on niinku ihan selkä, sä oot niinku kääntänyt sen pää laajelleen semmoiseksi sulle mm. ajavaksi voimaksi, että niinku mitä sä oot käynyt lapsuudessa läpi isänmallina, niin sä oot kääntänyt sen ihan päinvastaiseksi. Mutta ehkä niinku sen lisäksi mua kiinnostaa kuulla, että mitä niinku, sulla on tytär, mm. niin mitä taas niinku se, on tuonut sulle lisää siihen niin kuin miehen malliin siitä, että miten, minkälainen rooli, tai mitä se niin kuin on opettanut sulle, tai mitä saat oot ajattel, ruvennut uudestaan miehyydestä tai maskuliinisuudesta, kun sä sait tyttären? Ja <kriữ> Mistä kyse. niinku aloittaa? Tätä... <lain> <lain> Kyllähän se niin mullisti kaiken oikeastaan. Et, et, et Ihan siitä lähtien niin kuin... jotenkin, että et nyt esim. vaikka mun uusi musiikki, mitä nyt niin ehkä tästäkin niin kuin eteenpäin tulee, ainakin pari projektia kuulee, niin voi olla aika jopa jollain tavalla niin kuin toksistakin ö, isän suusta, mutta mä ajattelen sen enemmän niin kuin taiteen kautta, enkä sille että tämä on se jävä, joka niin kuin, mä oon se äijä, joka, että mä oon tämmönen äijä, josta mä niin kuin tavallaan puhun, mm -hmm. vaan... Jotenkin niin kuin kaikki sellaiset asiat, mitkä on niinku pelottanut isyydessä vaikka ennen kuin susta tuli isä, mm. niin niistä tuli niinku kaikkea muut kuin pelottavia. Mm. Ö, jostain toisesta ihmisestä huolehtiminen, kun sulla on itsellään ollut semmoinen fiilis, että sä et osaa jos huolehtia, mm. niin on tosi pelottavaa. Koska silloin se vastuu niinku tavallaan sysätään vaan niinku sun syliin ja ei sulla oikeastaan edes niinku, no, on sulla vaihtoehto, että sä voit niinku paeta Mm. Silleen, silleen mun isä teki. Mm. Ja se on ehkä niinku tavallaan, mitä mäkin olen pelännyt aina, on, on niinku se, että et en mä voi, että mä pelkään, niinku, että musta tulee, ei sen takia, että mä en haluaisi lapsia tai mitään, vaan kun just nimenomaan on ehkä ollut suuresti semmoinen, että mä en ole itse valmis vielä ihmisenä, mm. mutta et se koskaan oo, vaan että tämä on, niinku, on jatkuvaa, niin siis rakkaus elämään. Mm. Ää, valo just niin kuin niin isosti, niin kun sä katot sitä miten se kasvaa, se alkaa oppii kävelee ja käy sun kanssa yhtäkkiä keskusteluja ja niinku näyttää tunteita ja kun joku, sä tuut himaan niin ei ookaan enää koira joka hyppää syliin vaan sieltä niinku juoksee semmonen pikkutyttö joka tulee mm. vaan halaa sun jalkaa, niin ei mitään niinku parempaa ole tavallaan, et se on, muuttanut se on niinku muuttanut kaiken ja, ja jotenkin niin mä oon päästänyt irti semmoisesta tietynlaisesta puristamisesta tavallaan, että et myöskin niinku tietynlainen kulutuskäyttäytyminen, niinku vaatteiden ostot tai, tai niinku ostaa vaan kaikkea just because, niin mm. sekin on muuttunut siihen, että niinku ajattelee, että miten mä pystyn providea tämän niinku tytön tulevaisuuden tavallaan, mun on pakko niinku, Mieluummin kun mä ostan ne uudet housut, niin mä laitan sen 150 sinne tytön säästötilille tavallaan, mm -hmm. koska sit se on hänen tulevaisuutta tavallaan. Mm -hmm. Se on niin jännä, että siinä samana hetkenä, kun sä näet sen, kun se tulee sun syliin siellä niin sairaala sekaa kertaa, niin it's not about you anymore. Mm -hmm. ja se on ehkä se niin kuin, suurin elämän niin kuin, hienous. Mm -hmm. Mä pystyn samaistamaan, kun menee itse herkäksi, kun miettii tätä, koska Mä aina vaan puhun, että ennen kuin mä saan oma lapset, siis mun mielestä toi maan pelottavin tunne. Ja mm. Tähän väliin mä kysyn, mikä on rakkauden vastakohta? Sä oot kysynyt, <laughs> oot kysynyt mutta tätä ennenkin, mä en muista enää, <laughs> mitä sä sanoit. Mä, oisin, mä olisin tähän näin ollut se, että ei mä, mä tiedä tätä vastausta. <laughs> no, mikä on vastakohta? Mm. Onko tähän yhtä vastausta? Ei, mä kysyn, mikä on Miklumia, mm. josta no, rakkauden tiemme vastakohta? Tiemme. Uh, siis luottamus jollain tavalla se, että et, äh, siis niinku rakkauden, rakkauden vastakohta, no siis tietenkin niinku viha, mutta siis yksi niinku, mistä niinku rakkaus mulle tavallaan koostuu, niin on nimenomaan jotenkin ihmisten jotenkin luottamus. Et se ei ole mikään niinku random, mä rakastan sua, sillä ei ole tavallaan mitään väliä, vaan se niinku, mitä se niinku rakkaus itsessään on. Ja kyllä mä sanoin, että niinku, en, Ehkä jopa niin kuin ennen, ennen tuota tytärtä, niin, kyllä, niin kuin, kyllä Triana on ollut semmoinen, joka on niin kuin opettanut mua rakkaudesta niin kuin kaikkein eniten ja jollain tavalla niin kuin saanut myös sellaisen ihmisen vierelle, jota mä en olisi ikinä niin kuvitellut, että voi, voi edes olla olemassa tavallaan, jolta saa semmoista pyyteetöntä niin kuin rakkautta. Mutta rakkauden vastakohta, <tuh> itse kun mä... Mä mietin koko ajan, että mitä se Noshilla sanoo. No mutta sä sanoit äsken, että se on viha. Se on mun mielestä mm. hyvä, koska... Okei, okay, jos viha on sun mielestä rakkana vastakohta, miten sä silleen käsittelet vihaa? Miten se ilmenee siinä sun, isyydessä. Miten nyt kun sä oot isä? No, en mä siinä tunne niin mitään vihaa. Vihan, ei, ei, mulla mitään vihaa. Sulla ei ikin vihan tunteet isyydä Ei todellakaan. Ei ole tullut kertaakaan. ainoa mitä, mistä Iselle lasta kohtaan. Joo, mutta siinä niinku niin, joo, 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 no tai ei se on niinku isä. epävarmuus. Epävarmuus mm. tavallaan on ehkä semmoinen niinku öö äh, suuri niinku tunne siihen tavallaan että että sä et tiedät että se asioita oikein, niinku se on mulle ehkä semmonen niinku kaikkein niinku suuri, että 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 joku saattaa niinku sanoa vai wife saattaa sanoa että hei, että sumpitäis niinku viettää aikaa vai nytteen enemmän sun tyttären kanssa, niin sit siitä saattaa tulla sellainen niin ku, hetkellinen semmonen, että ei hitto, mitä mä teen väärin, mitä mä teen väärin, mitä mä teen väärin. Ja se on vaan niinku epävarmuus. Jotenkin. Mä kamppailen ton tosi paljon itse. mä koen, kun musta tuli isä, ää, se oli mun tosi pelottavaa, että mä sain pojan, koska mä mietin mm. mun isän, pelkäsin, että onks, riittääks mulla niin olla hyvä, miesmalli mun pojalle. Mm. Ja joka päivä mä huomaan, että mä taistan sen kanssa. Ja se epävarmuus on mussa koko mm. ajan. Mä koen se tulee ole ikuisesti musta jotenkin, että on se pieni pelko, kun on isä. Se miten sen kanssa oppii elää on itselle Ehkä tämä vuosi semmoinen iso oppi, että miten kuluttavaa se on ollut se, että pohtii, että onko hyvä isä. Mm. välissä sitä edes huomaa. Sitten helposti huomaa, että on tosi uupunut. On vaan sen takia, että huomenta, että on tosi huolissaan koko ajan siitä mm. omasta lapsesta. Ja omasta isyydestä, että millainen on isä, että täyttääks kaikki ne kredi. Tai että kaikki velvollisuudet tarpeeksi hyvin isänä. Mm. Niin mun mielestä on tosi tärkeää, tai sille, että me nuoret niin isät niin asti puhutaan myös. Mä että siitä ei myöskään puhuta tarpeeksi, että kun mm. pelottavaa se on mun mielestä. Silleen, koska se on maailman paras asia, sitä mm. mä Sen takia, että se rakkaus on niin syvä ja suuri. Mm. Mutta tossakin on niinku yksi semmonen niinku älyminen, mitä mä oon tajunnut, on ollut, nimenomaan se läsnäoleminen tavallaan, mm. et se riittää. Et me ollaan hyviä tyyppejä, ei me olla niinku ole mitään psykopaatteja, tai ainakaan en, mä, en mä tiedä, ootteko te, mutta ei mulla ole tullut, ei mulla ole tullut fiilistä, vaan että et niinku, ollaan hyviä tyyppejä, halutaan ihmisille hyvää, varsinkin halutaan niinku omille läheisille, omille frendeille ja kaikille hyvää, niin ehkä se niinku puristaminen myös siitä jollain tavalla, että mitä sä teet oikein tai mitä sä teet väärin, niin on vähän turhaa, vaan, vaan tavallaan pitäisi vaan niinku olla läsnä. Ja sit mun asiat, niinku, sun pitää vaan olla siinä, sun, mm -hmm. saat se turvaverkko tavallaan. Mäkin mietin, niinku, kun mä sain tyttär, mä olisin, että et, et, ei hitto, niinku, mitä, mitä niinku, kuinka monet niinku sydämet mä oon särkenyt niinku, muil tytöiltä ja tiedät sä naisilta. Ja sit mä mietin, mitä, miten, niinku, joku tekee tämän mun niinku, tyttärelle, niin miten mä niinku Reagoit. Miten mä reagoin siitä, miten mä niinku selitän itselleni että tai sille jäbälle, että hei, mitä teet? Mm. Mä oon ite ollu ihan täysin <laughs> samanlainen. Tää oli se mitä mä haisin mun ekaa kysymykseen. Mm. mitkä on ne asiat, mitä, mitkä on, niin kuin, mitä sä oot alkanut miettiä sen takia, että sä oot saanut tyttären niin kuin mm. sitä tavallaan omaa käyttäytymistä. Mm. Onko jotain semmosia asioita, mitä sä niinku, oot hiffannut sille niin kuin sen myötä, kun sä sait sen tyttären? Tavallaan siinä, että... Tosi paljon, siis just niinku kuin... Niin kuin, niin, kuin saa, että toi, niin kuin se, se niin kuin voima, mikä esim. äidillä, niin kuin sen mun lapsen äidillä on tavallaan ja se yhteys niin kuin siihen lapseen, niin se on opettanut paljon se, miten, miten se käyttäytyy lapsenkaan ja miten se opettaa myös mua niin kuin käyttäytyy ja miten se koko ajan niin kuin kehittää myös mua niin tuntuu. että et jos pitäisi niinku joku vanhan ajan miehen malli, että sä oot se, joka johtaa sitä, että sä huusholli, niin meilläpä se on kyllä niinku ihan päinvastoin. Se, on vanha, et, se, on niin, et se on ihan se on päinvastoin. Niinku, mekin ollaan niinku oltu yhdessä seitsemän vuotta. Mä olisikin uskonut, että mä olisin niinku yhden ihmisen kanssa mm. seitsemän vuotta. Ja, ja, ja se vaan niinku johtuu siitä, että et, et, et mä oon rakastunut siihen niinku, jotenkin siihen tiedon ja kehittymisen määrää, mitä mä saan siltä toiselta ihmiseltä ja millainen ihminen musta on tullut tavallaan näiden seitsemän vuoden aikana ja mitä, mitä se suhde on tavallaan meille tuonut, että et meillä on hieno koti, meillä on kaunis lapsi, terve lapsi ja, ja, ja mä oon niinku kehittynyt ihmisenä todella paljon niinku parempaa suuntaa kuin mitä mä olin vaikka seitsemän vuotta sitten. Mä muistan, sä oot sanonut jossain toisessa podissa, että et Triana oli tavallaan se henkilö, joka, joka. laittoi sussa asioita liikkeellä niin sisäisesti. Joo. Mitkä on ollut semmoisia niin isoimpia oppeja, mitä sä oot ymmärtänyt itse niin Triana myötä? No ehkä just se, että et, et mä riitän sellaisen, niin mitä mä oon. Ja, ja et, et, en mä, voi, niin kun, mä en voi suojella myöskään niin kun, ihmisiä pahalta. Että et, on tapahtunut todella paljon sellaisia lähellä kuolemaakin niin kuin olevia asioita meidän, meidän perheessä, jotka niin kuin, Silloin kun sulta otetaan jotain pois, mikä on ollut aina itse, itsestään selvää, niin jollain tavalla se muuttaa kaiken. Mm. Se muuttaa kaiken jotenkin, että joku vaikka terveys, sä pidät sitä ihan täysin itsestään selvää, ennen kuin sä oot kipeä. Ihan liian. Mm. Minkä, minkä ikäinen, äh, tai siis kauan sä oot ollut isä? vuoden ja kymmenen kuukautta. Okay. Tietääkseni. Ja. Onneksi olkaa. Siis sä puhut tosi kauniisti isyydestä. Mun hmm. mielestä isyydestä hmm. ei kuule kauheasti niinku sellaista kaunista puhetta ja myöskään sellaista, niinku, että sitä nostetaan, että hmm. kuinka kehittyy ja oppii uutta. Sä puhut siitä myös jonkun verran. Mulla tuli tosi semmoinen ristiriitainen fiilis tässä, koska sama aikaan mulla, tuli, mulla on myöskin tullut nyt viime aikoina semmoisia fiiliksiä kolmekymppisyyden niinku, tässä, mutta että et, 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 et haluais kidin. Mutta samaan aikaan tulee semmoinen fiilis vähän, pelottaa tavallaan tulla isäksi. Mm. Mulla tuli nyt se niinku sult semmoinen toivo, mutta sama aika, että on se aika pelottava ajatus myös tulla mm. isäksi jotenkin. Se niin. Pitääkin olla. Ja mä koen, sit, kun mä oon että okay, mä koen että tota rakkauden vastakohtaa. Mm. Mä en enää vastannut vihaa, mm. koska mä koen, että se on ollut mun tosi dominoiva tunne pitkään. Mutta mä oon tajunnut, että rakkauden vastakohta mulle on pelko. Mm. Se on niinku se, että mä menen kohti pelkoa, niin sieltä on kumminkin, siellä se rakkaus löytyy. Et mä en voi ikinä tietää, mikä on se ultimate rakkauden muoto, en, mm. mua pelata. Mm. Se siis mun hommasi ennen kuin mä sain mun lapsen, et että mä muistin, että mua olisi pelottanut niin paljon mm. mun elämässäni. Mm. Mutta sitten kun mä kuulin sen itkevän, ja se oli mun sylis, mä allakee. wow. Mm. Että jos silleen sekundis, Tää pelko voi muuttua näin suureksi rakkaudeksi, et tää pelko on mun, nyt tämä mun ystävä, mm. mä tii, kenen kautta mä tuun tutustua itteeni ja mm. oppii rakastaa aina asiat uudella tavalla. Joo mä tunnistan ton niinku tosi hyvin. Just se, tiiotsä, Mikael Gabriel menee sinne Lohjan synnytyssairaalaan eka kerran, niin aika takki auki silleen, että wife on, on, jo siellä, ja mä tulin niin sinne ottaa tämä homma haltuun, tiedätkö silleen, että hei, et, et meitsi on tässä näin heitä kaikille, tiedätkö se läppää siinä, boom, boom, bum, wife jotain huutaa kivusta, mä oon se, että ota easy, ota easy, niin kuin kaikki on tiedätkö se, Homma kaikki, homma hallus, hallus ei, on tiedätkö huudu, se, on kaikki on hyvin, kaikki on hyvin, ja sitten samalla sekunnilla, kun se, itsesynnytys se syn, niin itse alkoi, oli niin raju kokemus, mä olin vaan silleen, vaan huusin, kyllä sä kestät, kyllä sä ke oh my god, sä oot niin maailman vahvin nainen, oh my god, miten hullu, mä en ole ikinä ta tajunnut, että sä oot näin vahva, miten sä voit kestää, tää oi hullu juttu. Sitten mä muistan, kun se lapsi tulee, siis mä vaan, mä vaan romahdin, Joo. siis mä vaan niin aloin itkeä, ja mä en pystynyt lopettaa sitä itkemistä, oli siellä sitten niin kun tunteja, kun mä niin kun pystyin olemaan sen kanssa kaikkeen, mutta mä muistan, että neljä päivää niin siinä meni, kun mä, niin kun, joka, joudun lähteä kotiot, kotot, kun wifi oli siinä jotain, vaihtaa vaippaa tai imettää tai jotain. Ja mä että ei, ei, kun mä joudun lähteä koiran ulos. Ja saman tien, kun mä pääsen niin kun, ovesta, niin mä vaan alan niin kun, itkeä niin semmoista hysteeristä, niin kun, ihan kuin joku olisi niin kun, tiedätkö, kuollut. Semmoista niin ihan sairaista hysteeristä. Niin kun, itkemistä. Ja mä en vaan pystynyt niin, niin lopettamaan. Mun käy kaikki niin kun, aivoissa ei niinku ole mitään niinku ajatusta, mistä mä saan kiinni, vaan kaikki asiat, niinku just isäongelmat, kaikki just, että hei, pak, nyt älä mene takas tonne himaan, vaan pakene. Niinku nyt tästä, niinku, kun sä kavelet koiran niin vaan niinku kävele loputtomiin, tiedät sä, no. että sä et ikituu, tiedät sä backkii tai mitään. Et tällaisia asioita, että sit sä kävelet sen niinku homma ympäri, ja vaan ei, vits, takas, takas niinku himaan, mä otan homman haltuun, ja sit huuh ja sitten niinku menee taas ja ottaa niinku vähän niinku miehen roolin taas, mikä ikinä se onkaan, niinku sinne, kun sä menet sinne himaan ja sitten taas menee hetki ja yhtäkkiä tunnin päästä taas yhtäkkiä ulos, pitää päästä itkeä. Ja sitten mä tajusin, että ainoa, joka kuoli, oli minä. Mm. En mä synny uudestaan sillä si hetkellä, niin Jollain ihan uuten niin tyyppi. Mä en ole ikin tuntenut mitään noin vahvaa, ikinä niinku, mä en ole mennyt noin paskaksi niinku, jostain asiasta. Ja sit se niinku lopputulema siihen, että saat vaan silleen, että et mun tehtävä on vaan olla tässä. Se ei niinku miten mun ei tarvii, niin mulla ei ole mitään vastauksia siihen, mm -hmm. miten tämä tehdään. Tai mi, miten, mi, miten mikäkin tapahtuu. Vaan mun ainoa niinku tajuminen on se, että oot tässä. Mm. Ja toi, siis toi, uh. Mä puhun paljon tuossa itselleen, niin siis niinku niin, itelle, niin on totta, koska mä välin koen, että isän ja silleen, just silleen miehenä, mun pitää tehdä asioita, mm. että on et mä onnistun, että mun tulee sen tunne, että mä oon hyvä isä, että hyvä mies, et hyvä jääpä hyvä ystävä, hyvä veli, ja mun pitää tehdä asioita. Mä oon paljon puhunut siitä, että et miksi me halutaan miksi me pitää aina tehdä jotain, kun mä pitäisi vaan niinku olla. No kun toi on just se miehen joku juttu, mikä me, me ollaan niinku opittu niin pienestä asti, että kun joku, joku asia on, jotenkin huonosti tai jotain muuta, niin meidän pitää korjata se tilanne. Ei pitää aina, aina korjata. No, niin, jopa Mut... jos asiat on hyvin, niin, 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 niin. niin a, pitää tehdä, vai... että ne on vaan paljon paremmin, just, kun siinä but, pitää pystyä olemaan. Mutta vaan me ollaan aina niin kuin koettu, että meillä on ne vastaukset kaikkeen. pitää olla Pitee ne vastaukset niitä, Me ollaan vastuussa siitä, että meillä, meillä on ne vastaukset. Vaikka meillä ei ole yhtään, yhtään vastausta mihinkään. Niin. Se, ja sehän niinku vastu, luo sulle niinku stressiä ja masennusta ja kaikkea, kun sä oot silleen, että mulla on jonkin näköne vastuu tai joku tehtävä, mutta mä en tiedä mikä se on edes. Ja mä mm. vaan niinku yritän uiskennella tämän flow mukana jotenkin, mm. niinku, että mä niinku löytäisin ne tai jopa vasta virtaa jollain tavalla, mm. että sä taistelet tavallaan sitä vastaan, että en mä pystykään vaan niinku ole läsnä ja vaan nimenomaan, että mun pitää korjaa asioita ja mä oon nyt se, jonka pitää niinku mennä tiedät se koko ajan ja pitää talosta huolta siivoa ja bla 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 ja en mä oo, ei ole aikaa pelaa plekkariin nytte justi tai jotain, vaikka se on niinku ihan se on loppujen lopuksi niinku bullshit, se on mm. vaan sun niinku pääse, ei mulla, mä voin pelaa pleikkaa edelleen, mm. mä voin niinku tehdä ihan mitä tahansa, mut sit mä vaan osallistuta myös niinku sen toisen ihmisen tai sen niinku lapsen siihen siihen hommaan tai, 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 en välttämättä aina edes osallistu ja sekin on ihan ok. Siis kyllä me jokainen, niin kuin, me ollaan, tämäkin on biologinen asia justi, mm. että kyllä miehet ja naiset ollaan ihan niin kuin, eri ihmisiä. Me ollaan niin kuin, ihan täysin eri peilikuvia tietyissä asioissa niin toisistamme ja jotenkin kyllä mekin tarvitaan niin kuin, sitä omaa aikaa, että et se voi olla koko ajan kiinni niin kuin, jossain, mikä ei ole edes mikään asia. Vaan se on vaan, että ei sun elämä, kun kaikki kysyy, että miten sun elämä muuttuu tai et, oh, oh, mitkä ne niinku, eiks niin, että nyt niinku loppuu kaikki, että nyt tota jäbää ei näy enää. Mutta tossa on tärkeää sanoa, että sä tarvitaan, osaat sä uh, ilmasta toiselle, että sä tarvit omaa aikaa? En, mut jos sä oot tarpeeksi pitkää jonkunkaan, niin se oppii niinku Lukee se on oletus, että se toinen oppii. Mutta se menee myös silleen, että se niinku, totta kai puhuminen aina auttaa, niinku, että jos sä avaat suu ja sanoit, että hei, mä tarviin breikin nyt, et, mä menen kymmeneksi minuutiksi tonne huoneeseen ja yksi siellä kysy multa mitä, älä sano mulle mitä, sano lapselle, että pysyy niinku, tuolla se oman leikki kentällä. Mm. Sekin on ihan ok tavallaan, että ei, ei, ei niin on varmaan ihan hyvä tunnistaa välillä niitä hetkiä, milloin tarvii sen oman tilan, koska me kaikki tarvitaan omaa tilaa jossain vaiheessa. Todellakin. Ja sama, samalla tavalla niinku pitää myös niinku jotenkin niinku ymmärtää sitä, että sama tila, mitä sä tarvit, niin se toinenkin tarvii tavallaan mm. välillä. Et, et sit niinku mikä niin pitki suhteis on tavallaan, tosi, ja varsinkin jos te ootte tosi... Niinku puhutte asioista ja niinku tunnette toisen, ja mitä enemmän saapit opit tunteet toisen, niin ei aina tarvii sanoja edes. Voi mm. olla katse, mm. ja sä että ah, now is the time <laughs> to me to shut, shut <laughs> up. Sanomata, niin. Ehkä tämä on myös se, että tuntee sen yksilön. on niinku tavallaan sukupuoli, binäärinen asia. Mm. Että on miehet tai naiset, että mm. siellä välissä on paljon moninaisuutta. Niin ja meillä kaikki löytyy niin kuin molempia puolia, niin puoli ja maskuliinisiin puolia ihan todellakin. Ja Varmasti myös välillä niitä joitain puolia löytyy enemmän toisistaan. Just näin. Mä haluaisin ehkä vielä palata tuohon, niin me ollaan puhuttu isyydestä paljon, mutta poikana olemiseen myös. Mm. Ja sitä, että miten niin sä koet, että on vaikuttanut se, että sun äiti oli aika niin isossa roolissa. Mm. Niin? Mm. Onko se niin edesauttanut sitä, että sä oot pystynyt jotenkin, jotenkin kanavoimaan se sun, kun sä oot sel selkeästi niin tosi herkkä mm. ollut varmaan ihan pienestä asti, mm. niin kuin meikäkin oli kunnes sitten mä kovetin niin täy ihan täysin murrosiassa, niin mm. kuin monet pojat tekee. Mä mietin sitä, että onko, sillä ollut vaikutus, että on ollut semmoinen ilmapiiri tai kasvuympäristö, jos se ei ole ollut sellaisia maskuliinisia roolimalleja ikään kuin. Että onko se feminiininen kasvuympäristö antanut sulle mahdollisuuden ilmasta ittees ikään kuin enemmän? Tai näyttää no, sitä herkkyyttä. Sanotaan näin, että mun niinku äiti ei ole hirveän niinku feminiininen kasvuympäristö. se on, se on tota itse ite joutunut kovettaa itseensä okay. aika, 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 kovaa ja sitten se joutui niin olemaan ole isä ja äidin roolissa, roolissa mun, mun lapsuudessa, niin äh. en, en ole, kasvanut hirveän niin feminiinisessä ympäristössä, mutta sitten taas tuo niin miehen roolimalli on niinku puuttunut ehkä omalta isältä täysin, jota mä sitten lähtenyt niin hakemaan on se ollut jalkapallovalmentaja tai, tai niin kuin joku liikunnanopettaja tai tiedät että se joku niin kuin opettaja, tai oma, omahoitaja hoitaja niin laitoksessa tai mitä, mitä niin kuin ikinä. Et, et, et sit sieltä on tullut niitä niin kuin miehen malleja tavallaan, mistä on ollut silleen, että niitä, ja vähän sama kuin mitä niin kuin vaikka uniikki on mulle. Se, että sehän on niin kuin, meillä on molemmilla tatskat like father like son. Joo, ja, jo, se on ollut mun faija tavallaan. Sitten kun mä täytin 18, mä lähdin Danny keikoille ja se oli se mun isänmalli. Mm. Se niin opetti mulle, että älä käytä rahaa toh, älä tee to, noit tyhmiä juttuja. Hei sun pitää kantaa vastuuta niin kuin, mm. siitä, että sä oot ajoissa paikalla, sä oot täällä, sä oot hyvän näköinen, sä oot puhdas, bum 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 bum. Kaikki tollaset asiat on tullut niin kuin, jotenkin mie jos ne on tullut miehen niinku opettamina, niin ne ei ole ikinä ollut mun niin vaan ne on tullut niinku kodin ulkopuolelta. Mitkä on sellaisia asioita, mitä nämä niinku miehen mallissa olevat henkilöt sun niinku elämässä on ollut, niin mitkä on sellaisia asioita, mistä sä joutunut pois oppii nyt tällä aikuisena? No. Tai mitä sä niinku et enää koe, en. että sopii niinku siihen sun miehen malliin? ei ole ihan hirveästi semmoisia, niinku, että mä olisin saanut jotain niin hirveän negatiivisia mm. niinku, asioita. Et ehkä niinku, vaan semmoinen tietynlaisen, niin kun ne oma ohjaajat vaihtu tai jengit loppuja, ja koulut vaihtuja, ja kaikkein. Ne ei ollut niinku, pysyviä asioita mm. tavallaan. Et se oli ehkä niin itselleen jotenkin, että isä on kuitenkin aina isä ja mm. se aina pysyy siinä. niin ni, ja sitten loppujen lopuksi 2016, 2015, 2016, kun mä aloin sit niinku tutustua mun omaan biologiseen isään niinku paremmin ja meistä tuli niinku ystäviä, niin hän kuoli silloin. Ja, ja sitten se oli itselleen kanssa taas semmoinen, että ei hitto, että nyt niinku mä sain just isästä kiinni ja tavallaan, nyt sekin vietiin tavallaan pois. Että ehkä siinä on ollut semmoinen tietynlainen, että et ne, ne, tyypit on vaihtunut ja se ei ole ollut ehkä niinku, äh, lapsen niin kuin näkökulmasta ehkä niin kuin hirveän terveellinen tai kehittävä asia. mut siitä, siitä on niin kuin, palatakseni niin kuin äiti, että se on niin kuin, niin kuin, huhu, minkä, mitä niin kuin se on joutunut kestää ja mitä se on niin kuin, miten se on niin kuin parhaansa yrittänyt ja tavallaan antanut mulle niin kuin lähtökohdat kuitenkin olla niin kuin ihminen ja, ja, ja jotenkin siit se on, se on ihan, nyt kun on ite, ite niin kuin on, on, se lapsi siinä ja meitä on kaksi ja se on, sä, se tiedät just nämä mm. samat jutut, että kuinka pelottavaa se silti on. Ja ajattelee yksin tehdä toi kaikki tavallaan, että se on, se on, se, on hullu. Kyllä se on hullu. Onkin ainakin se kun sai lapsen vielä enemmän, se pistää nöyräksi ja niin jäbään, mä sanon, että se et, miehenä? Joo. Ja sama kuin iso ego sulla on, kun sä näet kun lapsi syntyi, sä ruvet miettiä sun omaa äitiä. Niin mä sanon, mä viimeksi miraga juteltiin autossa, mä sanoin, että mietin omaa suhdetta mun äiti, mä mietin mun isän, Sot meitä on kumminkin, uh, sanoin viisi isarusta niin. että kyllä mun äiti on tullut sille kantaa, ensin mua aika paljon. että mm -hmm. mä mun isän, just kun mä oon teini ikäinen 14 vuotta, Sitten mä rupeen miettimään, että okei, et nyt jos milloin mä tarvitsisin isän, niin miehen malli. Ja Äiti soittaa. Se, joka pystyy parhaiten, ja, sitten, ja mun äiti ottaa sen vastuun, niin mä sanon, että se on oikeasti kantanut mua, ja sä puhut silleen feminist ympäristöstä. Et mä en tiedä, mikä, millainen on feminiinen ympäristö. Niin, en, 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 niin, mä en tunnista te... sitä tavallaan, niin, mä en tiedä, niin, mitä se on. Se on vähän silleen, mä hain ehkä semmoista ympäristöä, missä semmoinen herkkyys on niin kuin nähty jotenkin voimavaran tai rikkautena. Mm. Jos, sulla, jos sulla on viisi lasta tai sä joudut kasvattaa yksin niin kuin, siinä on niin kuin herkkyys aika kaukana niin tavallaan, mä... että se on niin kuin joka selviytymistä, se joudut ja tekemään mä... ehkä jotain kolme. Mun mielestä on sikana läsnä ollut mulla ainakin. Mm. se mitä mä näen herkkyynä on myös selle, ehkä se ero, mitä mä huomaan suomalaiskulttuurissa, mistä puhutaan herkkyydestä, onko se silleen... Niin, että mitä sekään on. Mitä mm. se on, koska mä huomaan mulle selkeästi herkkyys on, mä pelan tosi paljon impulsiivisuuteen, että miten mä reagoin asioihin. Itse et jotenkin, että et, et, jotenkin vaan velloa tai saa olla allapäin, koska mulle herkkyt on myös, että mä uskon olla ja näyttää, että mu- et mä, et mä oon se jäväisin. Että mm. mä oon niin herkässä tilassa, mä sille uskon ja sille luotan itteen, ja sen. Ja mä näen sen herkkyten, ja kun se herkkyys on tullut suoraan mun äidiltä, että se on sille, työntänyt mun ylpeyttä niinku ylpeä, itsessäni, koska mä tiedän, mä oon ollut sille ujo. Mm. Ja on vieläkin ujo. Mutta se on tullut mun äidin, että onko se on silleen naaras energia. et on sun pitää luottaa itsesi, että sä oot silleen se jää. itse mm. pystyy näyttämään, millaista on olla mies. Se on pitää luottaa itsesi, että sä oot se mies, kuka sä haluat olla. Mm. Et se on tullut sieltä tosi vahvasti. Sen takia, kun puhutaan silleen feministi, mä koen, että mun äiti on pystynyt tarjoamaan sekä maskulisen ympäristön, että itse se määrittää, että et, kuin feminiinen tai maskulinen on. Mm. Et sille on tilaa. Että just, niin. et se haavoittuvaisuus nähdään niinku vahvuutena. Ehkä sitä mä haen just takaa, että on varmaan paljon nuoria jäbiä, jotka ei koe sitä herkkyyttä niinku omakseen sen machokulttuurin sisällä. Mm. Että se niinku nähdään niinku heikkoutena, jota sit taas, niinku, jos sitä pitää piilottaa niinku sisäänsä niitä kaikkia tunteita, niin se voi johtaa sitten niinku sellaisia myöhemmin, niin kuin ei niin, niin, niin mukaviin. Niin mietin sun kohdalla sitä, että onko sulla aina ollut se paikka sille herkkyydelle, onko se niinku ollut musa, onko se ollut se väylä aina laittaa se, koska sullakin on ollut niinku värkäs elämä ja paljon tapahtunut, niin Onko se ollut se? Mä en tiedä, mistä se niinku, mulla on jotenkin niin vahvasti semmoinen, että ei, ei, ei mulla ollut oikein ketään, joka olisi niinku paijannut mua uneen tiedän sen lapsen silleen, että jos joku kiusasi mua koulussa, niin sitten olisi ollut se, että hei, tuu tähän mun syliin istuun, ja mä niinku silitän sun päätä ja kaikki on niin kuin, hyvin. Et ei ollut ikinä mitään, mitään, sellaista, vaan piti vaan, niin kuin, piti vaan selviytyä. Mm -hmm. ja, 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 se myös niinku, niin johonkin rajaan asti tavallaan maa jo niinku pitää se myös muun vanhemmuuden siis niinku siinä millanne vanhen vanhemmaajoalle et en mä voi niinku jokast niinku kaatumista tai jokast niinku törmäämist estää. Mm. Et et mä voin olla siellä, mä voin niinku et nyt mulle ehkä niinku parhaimpi niinku semmosi että mul on kans just friende jo, että tulli isa paljon ennen mua ja sen Brandon on niinku mm. jonkakan vaan asuu ihan hyvin pitkään, niin silloin oli Silloin oli silloin pieni, pieni tyttö ja, ja, mä muistan, kun se oli meillä ja se tyyli kaatu, tota jotenkin siihen niin lattialle ja alkoi itkeä. Ja sitten Brando oli vaan se, että hei, se, niinku, se niinku, se ei mennyt mihinkään yli herkkää. Mm. Et se, että hei, hei, mikä nyt on vikana tai että hei, anna mä puhallan tai mitään, vaan se oli vaan, että hei, sä kaadut ja sitten sä nouset ylös. Mm. Kaikki, niinku, kaikki on hyvin. Mm. Et jos jotain oikeasti pahaa tapahtuu, totta kai me ollaan siellä. Mutta tavallaan joka ikistä asiaa ei pysty estämään, niin estää, vaan se pitää sen, ihmi, sen uuden ihmisen myös itse ymmärtää se, että, että joka kerta kun mä kaadun, niin joku ei ole siellä nostamassa mm. ja puhaltamassa, vaan että se on niin kuin, se on osa ihmisyyttä, se on osa meitä isostikin. Oliko tämä sieltä sun biologian kirjasta, mistä sä oot lukenut viime aikoina? se tullut Joo, joo, todellakin. mutta niin kuin mä sanoin, mä oon hyvä, hyvä hyvä antaa neuvoja ja, ja, ja tuota, noin puhua asioista, mutta sitten itse aina, aina tuota, noudattaa niitä, niin en aina välttämättä Mutta niin. just se, että mä ehkä hain myös sitä, että sulle se on ollut musa varmaan, mihin sä oot laittanut ne sun paskat fiilikset. Mitä olisi voinut jopa tapahtua, sit, jos ei sellaista väylää sulle olisi ollut? Koska mä tiedän, että on paljon nuoria jäbi, joilla alkaa ne väyrät loppua. Että et ei pääse mitenkään purkaa tai toi on, toi on, tosi hyvä, toi on tosi hyvä tuota, noin, niin kysymys tai, tai niinku keskustelu. Koska äh, jotenkin toi kirjoittaminen, ja just nimenomaan kun säkin sanoit, että kirjo, niin kuin manifestoit mm -hmm. jotain tai mitä ikinä, niin sen niin kuin tunteen päästäminen, että et mä olin niin kuin tosi urheilullinen skidinen, mutta en mä siellä päässyt niin kuin purkaa. Totta kai juokseminen ja niin kuin liikunnan harrastaminen niin kuin auttaa biologisesti asioihin, <laughs> mutta tota noin, niin, ää, tohtorin, koko ajan, joo, mä en tiedä minkä jotenkin. hieno sana, yes, yes. <laughs> <Tätä, laughs> mutta joo, anyway, niin, niin, niin jotenkin, et ei se, et siellä niinku, kyllä mä niinku räiskin silti, vaikka mä niinku urheilin ja urheilin niinku kovalla tasollakin, niin silti oli jotenkin silleen, että joutui tekemään tyhmiä asioita ja ei niinku tajunnut yhtään mistään mitään. skippaili niitä, vaikka siellä treeneissä tuli hyvä, hyvä, fiilis, niin sit sinne ei edes menty, tiedät se silleen, että oli, oli vaan niinku, jotenkin mm. taisteli niitä vastaan. Mutta sitten kun musiikki jotenkin tuli elämään, niin, niin mä aloin niinku puhua se musiikin kautta just siitä, miten mä oon särkenyt niitä sydämiä tai, tai miltä musta tuntuu. Ja, ja, ehkä jopa siihen aikaan, 16 vuotta sitten, mä tein niitä rakkausbiisejä, niin ehkä nähtiin vähän silleen, että miksi toi äijä itkee niin jostain että, että mitä se, niin kuin, että toi on outoa, koska räppi ei ole ollut ikinä mitenkään herkkien herkkiä poikien mm. niin kuin laji. Ni, tai herkkien ihmisten, niin, äh, jotenkin se on ollut, sen mä näenkin silleen, että et jotenkin, en et mä tehnyt sitä tiedo, tiedostaen, vaan se on ollut niin kuin joku suurempi voima, joka on niin vaan iskenyt mun, mun päähän niin kuin yhtenä päivänä ollut vaan silleen, että tää on se juttu, miten sä niin kuin helpotat suoloos. Mm. Ja sitä kautta, sitä kautta, se oli niin kuin tosi terapia. Mä en joutunut ikinä käymään missään terapiassa, niin kuin, koska kaikki, jotka huostaa otettiin, niin kaikki joutui käymään aina terapias. Mä en ikinä joutunut käymään terapiassa, koska mulla oli vihot täynnä mun niinku pöydällä, mitkä on täynnä tekstiä. Et sieltä pystyy aina ohjaamaan, että menee katsoa ja taas tämä niin kirjoittaa niin näistä mm. hetkistä. Taas täällä. On. Tää. Mä ikin, niillä oli aina sellainen fiilis, että mä en totta kai mä tarvinnut sitä ja olisi ollut hyvä niin mennä, oikeasti puhui jollekin ammatti-ihmiselle, mutta siihen aikaan se tuntui itselleen tosi mahdottomalta ja sitten se mun tapa niin purkaa niitä asioita, mitä ehkä muut purkin niinku puhumalla jollekin ammattilaiselle, niin mä purin niinku siihen vihkoa. Mm -hmm. Ja, ja jotenkin musta tuntuu, että se onkin niinku joku <suh> suuremman voiman niinku lahja mulle, että se oli se, että hei, tee tätä. Mm -hmm. Tämä on sun tulevaisuus. Tämä on se, niinku, mistä sun tulee se ihminen, niinku, mikä sä haluut olla ja millo, miten sä oot onnellinen. Toi on varmasti niinku auttanut. Mä voin kuvitella, että se, että sä oot saanut purkaa niinku kaikki ne fiilikset, mitkä niin kuin sun sisällä on ollut niihin papereihin, niin on varmasti auttanut siihen, että sä oot päässyt eteenpäin elämässä se, tietyistä asioista. Ja... Yes, eli tämän kauden eka on me ollaan saatu kumppaniksi kaunisti koto, kotimainen. Kiitos kun sponsoroimassa. Meillä on pöydällä täällä upeat tällaiset syystähdet eli prinsettiat. Niitä löytyy ihan k-marketeista ja kukkakaupoista ja ne tunnistaa sirkkalehtimerkistä. Herdian voi laittaa tuohon ruudun kulmaa vie sen merkki, mut miten jäbät, nyt juhlitaan miesten viikkoa. Tällä viikolla päättyy isänpäivää. Mitä te juhlitte miehenä olemisessa? Miten me juhlitaan? Mä juhlin miehen olemassa sitä mahdollisuutta olla mies. Mä koen, että tälle kun on kasvanut, on tajunnut ne mahdollisuudet ja ne etuoikeudet myös miehen olemisen. Et se on mun mielestä se mahdollisuus olla moninainen moni mies ja monenlainen mies on sitä, mitä mä juhlin eniten tällä hetkellä. Mä koen, että oppi tuntee itseäni koko ajan paremmin ja tutustuu ja tiedostaa enemmän itteä, Niin mä juhlin sitä, että mulla on mahdollisuus olla ää, monenlainen mies. Joo, ehkä mä, toi oli hyvä vastaus. Mä, no se, mä niin ehkä lisäisin tuohon just sen, että... Ää, onneksi se työ, mitä mekin ollaan tässä tehty, on, on niin mahdollistanut sen, että niitä mahdollisuuksia olla mies on erilaisia, eikä tarvitse pysyä siinä tietyissä, tietyissä raameissa. Et me voidaan niin kuin laajentaa sitä mieskuvaa ja olla sellaisia miehiä, kun me halutaan olla. ja koetaan olevamme niin vähän vapaammin. Sitä mä, sitä mä juhlistan. Ehdottomasti. Hyvä miesten kaikille, hyvää isänpäivää, käykää hakea. Tukekaa suomalaisuutta ja hyvinvointia ja miesten hyvinvointia. Käykää ostaa kauniisti kotimaisia kukat. Kiitos, että olette mukana. Ja juhlistakaa ja nauttikaa siitä, että olette miehiä. Mä huomannut, että sä oot puhunut itkemisestä aika monta kertaa. Mm. Mainitsit, että sä itkit tosi paljon silloin, kun sun äh, lapsi syntyi. Joo. Yeah. Minkälainen minkälainen suhtautuminen sulla on ollut itkemiseen niin läpi elämän? Et onko esimerkiksi nuorena itkenyt? Onko se ollut sellainen asia, minkä sä oot kokenut sulle helpoksi? Koska ei kaikki myöskään pysty itkeä, varsinkaan jäävät. Jotenkin. No niin kuin yksin itkeminen, joo. Mm. Se on, niin kuin, en, mä, en, mä, sitä oo ikinä, niin kuin, että jos on yöllä ollut jossain sängyssä ja alkanut itkeä tai jotain niin pahaa fiilistä tai pelkoa tai jotain, niin ei se ollut ikinä, ikinä vaikeaa, mutta on se, niin kuin, on se tosi vaikeaa, niin jotenkin olla niin alasti niin kuin jonkun toisen ihmisen mm -hmm. edessä tavallaan. Mut sit taas esimerkiksi niin kuin tänään mulla oli niin kuin, niin kuin mä just ennen kuin mä tulin tähän, mä sanoin teille, että, on ollut vähän kiire ja raskas päivä, niin kuin, että on joutunut juokseen mm -hmm. ympäri ämpäri ja äh, ei oikein saanut nukuttua hirveän hyvin viime yönä ja sit aamu, aamulla oli hirveä häslinki ja sit Tukholmasta lennettiin, lennettiin himaa pitkä taksimatka sit niin kuin lentoasemalta kotiin ja sitten mä pääsin siihen himaan, mä tulin niinku pitkän reissun jälkeen taas jotenkin kotiin ja tuli semmonen niin pakottava tarve alkaa itkeä. Mä, olisin, mä en tiedä miksi, mm. vaan tuli vaan että niin kuin, pakko päästää jotain niinku niin ulos, mutta sitten mä en kuitenkaan alkanut itkeä. Ja sitten mä vaan menin suihkuun ja aloin niin kuin, valmistautua tätä podcastia varten. Mutta se oli esimerkiksi niinku pari sekunnin niin kuin, tosi vahva fiilis, että nyt jos mä olisin vaan pysähtynyt hetkeksi niin ja antanut tulla, mä olisin varmaan alkanut niinku oikeasti niinku huutaa ja itkeä. Mm. Onko sinusta anteeksi, onko tapa niinku resetoida periaatteessa Joo, se, on niinku... Tiedätte, minkä sanan mä oon just sanomassa. joo. Tuota, <laughs> sillehän on jokin, jokin syy, minkä niin. takia meistä tulee kyyneliä, niinku jos mm. meistä tuntuu niinku pahalta tai yli jopa hyvältä. Niin. niin se, on niinku... Nii, se, ja on, niinku. niin kuin... Mä, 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 aika paljon silleen ilosta. Kun niin, mutta jos, itseä. se olisi, jos se olisi joku outo juttu tai jos se olisi joku, jota meidän ei pitäisi tehdä, niin ei meidän silmistä tulisi vettä. Tai siis tiedätkö, mm. se on niinku it is what it is tavallaan. se on meidän tapa puhdistaa, se on puhdistautumista. Mm. Me ollaan vettä. Mm. Mm. Mä menen niin liian diipiksi nyt, ja, mutta, mutta <laughs> <laughs> mehän ollaan vettä. Joo, joo, joo. Mm. sitä, niin, tämä. sä pääset, päästät, sitä vettä tavallaan mm sitä saastunutta vettä niin kun tiedät se pois mm. susta, niin en mä, en, mä en muista yhtään kertaa että itkemisen jälkeen olisi ollut huonompi fiilis. Mm. Mm. Mut mikä hitto siinä on? Mä tunnistan ton sama, että tulee semmoinen fiilis, se melkein jo tulee mut sit ei anna sen tulla vaan työntää sen takas. Biologia. <laughs> <laughs> Vai voiko se <laughs> olla joku opittu asia? Ei se, mä se, on, se, on, se on opittu. Niin nee. no, mm. Miten se on sun, sun mielestä? Mä haastan sitä sillä tavalla, että se on niinku myös sellainen heikkouden merkki ollu mm. nuorena, se että sä itket. Se on nähty heikkouden merkki. Joo, yhteiskunnassa ja varsinkin miesten keskuudessa, hell yeah, niin. todellakin. Mut se nyt ei liity niinku taas He millään tavalla. <tos> <tos> et sehän on niitä kuoria tavallaan, mm. mikä niinku luo... Tänkin mä oon selittänyt joskus aikaisemmin, mutta Lapsethan on niinku kaikkein paras esimerkki niinku puhtaudessaan siitä, mitä ihminen on niinku luonnostaan tavallaan mm. puhtaimmillaan. Ennen kuin yksikään ihminen niinku haukkuu sua, mm. yksikään ei niinku lasku tulee tai mm. sulla on taloudellisia niinku paineita tai koulunkäynti tai tie ulkonäköpaineet, tiedät, mitä ikinä. Noin on kaikki kuori, tavallaan. mitä niinku meidän vuodet vaan... Niinku Tavallaan sä kadotat koko ajan enemmän ja enemmän mm. sitä sun ihan sisintä, sisintä lasta. Mutta eihän se ole muuttunut. Ei se kasva miksikään pois. Mm. Se on edelleen se pieni poika on tuolla noin, joka sun pitää niin jollain tavalla käydä keskustelua sen kanssa, että kaikki on hyvin. Koska ne kaikki sä kuoret, mitä sä sitä. luot siihen, niin ne kaikki kuoret on sun suojakuoria tavallaan silleen, että sä et satuta sitä pientä poikaa. Mm. Mutta jos et sä keskustele se pienen pojan kanssa ikinä siitä, että hei. Ei me olla enää laitoksessa, ei me olla enää niinku siellä liikuntatunnilla, missä kukaan ei valinnut mua joukkueeseen. Ei me olla enää siellä, me ollaan ihan eri paikassa elämää ja kaikki on hyvin. Meillä on niinku tulevaisuus, me ollaan luotu tämmöinen, niinku. meillä on koti, meillä on lapsi, meillä on niinku tyttöystävä, meillä on kaikki on hyvin. Mm. Jos et sä käy sitä keskustelua niinku itseskaan, niin silloin niinku tosi helposti voi tullakin. Semmonen fiilis, että ei hitto, mä en osaa enää itkeä tai mä en osaa tuntee oikein tai jotain, mut kyysiä niinku niin, kuin, niin kuin lapsi esim. että et, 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 mä katson, kun niin kuin, umma juoksee seinää, mä että hei, mitä sä teet? Juoksee seinää, että hä, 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 sattu, menee takaisin, juoksee uudestaan. Mä sanoin, että tiedätkö, mitä tuossa voi käydä? Mm -hmm. Koska mä tiedän, että su, sul voi murtua nenä, sul voi murtua polvi, se on kolme kuukautta niinku auttia sen jälkeen. Ja se vaikuttaa aika paljon sun niinku, normielämään, mutta ei niille. Mm. Niille se on niin pitkää, hauskaa ja niinku, ne elää vaan niin puhdasta elämää, kunnes ne ymmärtää, että kunnes se eka kerta se polvi murtuu ja on silleen, että okei, okay, mä enää ikin tee tätä. Mm. Et, ja se on heti suojakuori, mm. ensimmäinen suojakuori on siinä. Mä Tavallaan. tykkään tästä niin kun ajatuksesta ja jotenkin niin kun mun Tämä on semmoinen asia, mitä mä en ole ehkä kelannut samalla tavalla. Tai Joo. niin kuin mä oon aina ajatellut asiaa, sitä niin kuin si kun mä oon lähestynyt sitä mua omaa sisäistä lasta, niin mä oon ajatellut niin kuin eri tavalla sitä. Joo. Ja ehkä tämä oli mulle semmoinen uusi kela, joka selkeästi sai mua niin kuin ajattelemaan eri tavalla kuin miten mä oon tähän asti tottunut ajattelemaan. Ja mä oon ehdottomasti kertonut. Keskustelun. Keskustelu sun lapsi, tai sun itteskaan tavallaan. Mä, mm. mä oon käynyt niinku eri tavalla sitä, mm. mutta mä oon kä käydä sen nyt niin tämän niinku inspiroimana. Kui usein sä Tuosta ajatuksesta tavallaan, niinku, kun jos niin oikeasti se on niin tässä, mm. tää tämä on niin jotenkin se, Wifi sanoo shak jotain shakroja tai jostain se puhuu, niinku, en mä taju niistä mitään, <laughs> mutta mä niinku ymmärrän sen tunteen, kun mä oon silleen, että niinku painat tuossa tavallaan, niin mm. susta tuntuu, että siellä niinku sisällä tavallaan, että sä pääset aika, aika niinku syvälle, jos sä alat niinku repiittää sit jotain, niinku sä tavallaan ajattelet mieltä, että tässä on jotain niinku laattoja edes mm. tavallaan, ja sitten niinku murrat jokaisen niinku laatan niin pitkälle sun päässä, ennen kuin sä pääset sinne ihan syvimpää tavallaan mm. kohtaa. Ja sitten siellä sä tunnet, että siellä on se joku tosi iso epävarma tyyppi, Mm. Onks meillä niitä epävarmoja Kaikilla meillä. On. Mm. Mist, mistä ne tulee? Ei ne ole vaan silleen, että no kun mä oon nyt tällainen tällä hetkellä, vaan se on se se on se sun ihan ensimmäiset traumat, ne ensimmäiset jutut, mitkä on kehittänyt sun niinku persoona, niin se on se tyyppi siellä, joka ei oikeasti loppujen lopuksi tarvii mitään muuta kuin sen, että hei kaikki on ihan ok. Mm. Koska se on se, mitä me halutaan kuulla, yeah. on se, että hei ei sun tarvi enää puristaa, mm. vaan nyt niinku me pelastettiin tämä homma. Me, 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 päästiin sieltä, niin kuin, minkä takia me tehtiin nämä kaikki suojakuoret meidän eteen, niin ei me olla enää se sama, ei me olla siinä samassa elämäntilanteessa mm. enää. Nyt kaikki on hyvin. niin mm. Ei me tarvita niitä suojakuoria mm. enää. Eli pikkuhiljaa pitää alkaa purkaa niitä pois, eikä luoda niitä lisää tavallaan, koska sit mitä enemmän sä luot niitä lisää, niin sitä enemmän sä kadotat sen, miltä susta tuntuu niinku siellä sisällä tavallaan. Mm -hmm. Ja se on ehkä semmoinen suurin ajatus tavallaan, kuinka paljon mä käyn tuota keskustelua, niin en tarpeeksi, mm -hmm. koska tuota keskustelua, ja, ja miten mä oon tajunnut tämän, niin ei kestä päivävaloa, mutta, <laughs> mutta tuota noin, niin sanotaan näin, että meditaation kautta, mm -hmm. ja, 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 ja tavallaan sellaisen niinku henkisen niinku maailman kautta, ö, Siinä mielessä, että et, et, et jokin asia on, on vienyt mut semmoiseen tilaan, että et mä oon niinku ymmärtänyt, että täällä on, tääl on pieni lapsi täällä sisällä eikä 32-vuotias mm. mies, vaan va, että siellä on edelleen 15-vuotias poika, joka otettiin kotota pois ja se joutui niinku luomaan egon kautta niitä suojakuoria ja huutaa vaan vasta että fuck you ja tiedät, että sä ole ilkeä ihmisille, jotka ei välttämättä ole edes sulle tai, tai mitä ikin kusipää tai mitä ikinä. Niin ne on vaan niitä suojakuoria. Et tää sisällä on todella, todella herkkä, todella kiltti, todella niinku maailmaa rakastava, kaikki ihmisiä rakastava mm -hmm. tyyppi, jolla on ollut vaan tosi epävarma fiilis siitä, että rakastetaanko sitä. Ja mm -hmm. se on niinku ehkä se kaikkein yli mun mielestä tosi selkeästi, että sun sisään lapsi haluaa tulla kuulluksi. Just Mä että se on sun viesti. Just näin. Mä stään, Nasin ja Miro, mitä te koette, mikä on se viesti teidän sisäiselle lapselle? Niin, mä, toi on hyvä kysymys, koska mä, eihän se viesti meidän sisällä lapsille aina välttämättä ole se sama niin kuin Ei, kaikille mutta todellakaan, koska no. meillä on ne erilaiset suojakuoret. Minkä, minkä mitä, me, ne on luotu just, näin, ne, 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 syyt niille suojakuorille onkin jokaisella niin eri. Ja toi, mm. on, toi on semmoinen asia, mitä niinku, se ei selviä tässä keskustelussa. Että jos, niin Jäbäki sanoi justiin, mm. että sä tajusit nyt mm. jotain, että sun pitää käydä tämä keskustelu, mm. niin sun pitää eka analysoida se, että mikä oli se, niinku, mikä on se, mitä se lapsi haluaa kuulla mm. tavallaan. Mikä on se, että milloin sä pystyt olemaan se, että okei, tämä oli se juttu, mitä, mitä kukaan ei ikinä sanonut, mutta tämä oli se, minkä takia mä puristin. Mm. Ja sitten kun sä käyt sen keskustelun itses niin sä vaan, jo, jokin lämpö sun sisälle mm. tulee vaan siihen, että ei hitto, mm. että kaikki tää, nyt mä voin päästää irti mm. tavallaan. No siis mulla on niinku, mä oon käynyt tavallaan sitä keskustelua, mutta en justiinsa tosta näkökulmasta. Ja mä oon monesti puhunut, se armollisuus itseäni mm. kohtaan on ollut se, mitä mä oon tarvinnut. Se on se, ollut se mitä se mun sisäinen lapsi olisi toivonut kuulevansa, että et niinku, äh, et mä riitän. Just näin. Se on ollut ihan, ja se on, siinä hetken mä itkin ihan just täysin, niin. kun mä niin kun tajusin sen ja niin kun, olin armollinen. Armo, ja armo, ja, ja, ja sitten voi käydä, niin mie, näähän on kaikki niin kun mielikuva harjoituksia, mm -hmm. se, että onks, no, mikä, mitä tuolla on ja että miten sä käyt sen keskustelun, niin, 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 niin se on, sehän on ju, nimenomaan just toi, että jos se nyt, kun me tunnetaan, niin se on helposti se että joku siellä huutaa, joku huutaa, siksi mulla on välillä se fiilis, että, mä oon siitä, että ei hittu, mä oon masentunut tai asiat ei mene oikein tai jotain, koska siellä huutaa siellä sisällä jotain. Mutta sit kun sä käyt sen keskustelu ja sä sanot just sille, että hei, 15-vuotias tai 13 10-vuotias, hei, sä riität. Mm. Nyt sä riität. Ei ole enää mitään, mitä sun pitää pelätä. Mm. Niin sit sul, se, niin se lämpö, mikä sut valtaa, niin se on oikeasti, aika himmeä fiilis. Ja sit se kestää aika pitkään mm. ennen kuin sun pitää käydä uudestaan keskustelua, että sä riität. Mm. Niin se, on, se on mulle ollut jotenkin tosi iso semmonen niinku älyminen on just se, että et, et se meidän niinku puute jostain, niin se johtuu vaan siitä ihan pikkupojasta joka mm. tuolla on. Mä, mä en tiedä, mist, mistä Triana on painella. Ja puhui puhuin niinku, mul resonoi siis sata pros koko ajan. Siisti, 100 siisti kuulla. Ja sille mä oon joutunut, tai joutunut siis saanut nyt mä voin sanoa sille tehdä sen oma matka. Et mm. mä oon nyt 30 ja mä oon sille oikeesti joutunut kaivaa ja antaa anteeksi ja päästää mm. irti ja hyväksyy. Ja mullakin siis sille meditaation ja tällaiset niin kuin mieltä laajentavi hengitysharjoitukset on mulle mm. <coughs> Itse asiassa mä en ole tehnyt niitä nyt pitkää aikaa. Mä en, mm. mä, mä en ois puhunut niistä pitkään aikaa, mutta tässä yhteydessä on pakko tuoda, koska siellä mä pääsin sinne rajoille, mm. jossa mä pystyn päästään irti, ja se tunne valtaa mut, ja mä tunnen, että musta tuntuu hyvältä. Mä annan anteeksi. Mä hyväksyn itseni niin kuin mä oon, ilman niitä kerroksia, joita on kertynyt, mm. koska mä oon myös voinut tosi huonosti. 20-25V mm. ikävuosin. mulla niitä kerroksia alkoi olla niin paljon, että ei ollut enää mitään pääsyä pois sinne omaan itseeni kiinni, omaan itteeni. Ja sitten jossain vaiheessa mä niinku lupasin antaa, annoin itselleni luvan. Erinäisistä syistä aloin antaa itselleni luvan tuntee eri tunteita ja itkee. Ja sitten mä pääsin taas yhteyteen oma itteni mm. Sitten tässä tämän keskustelun jälkeen voi sille ehkä todeta jopa, että itkeminen voi olla niinku merkki siitä, että on yhteydessä omaan itseensä. Mm. Ehdottomasti, tai että et just jos varsinkin jos huomaa, että niinku, ei itse edes tajua, että mistä, se niinku, mistä se fiilis tulee, niin, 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 niin koska noita suojakuoria tavallaan, että niitä on vaikea luoda. Mutta niiden purkaminen on niinku 150 kertaa vielä vaikeampaa. Se, että sä niinku jotenkin tiedostat sen, että ja vaikka sä niinku oisitkin silleen, että no niin, nyt, tiedät, että ne on purettu. Ei ne oo, mm -hmm. ei ne oo, vaan se, on, niin kuin se menee tosi jonnekin, tiedät, se mu, niin musta aukko on väärä ehkä niin kuin sana, mutta sille tuntemattomaan tavallaan niin, kuin, niin, syvälle jonnekin, että sä et edes tiedä, kuin syvä. Kuin monta leijeriä sulla on siinä päällä tavallaan, että mur joo, ja niitä tulee koko, joka, päivä, joka päivä. Ja kaikki varsinkin niin kuin virikkeet, mitä niin kuin, just me puhuttiin vähän tuosta somesta niin kuin ennen, ennen, tätä podiusti, että miten paljon meillä on niin kuin, negatiivista uutisointia, niin kuin, negatiivista niin kuin, miehen ja naisen mallia, niin kuin, mitä se onkaan niin kuin, someissa, miten, ka, kaikkia, miten paljon niin kuin, kiusaamista, miten paljon niin kaikki ulkonäköpaineita, kaikki tällaisia niin nykypäivän vaan niin kuin, tulee ihan joka puolelta, ihan koko ajan. Niin silloin kun me ollaan oltu nuoria ja lapsia, niin ei ollut edes noit virikkeitä ja me ollaan rikkinäisiä, tiedätkö mm. se Me ollaan rikkinäisiä ja me korjataan itteemme nyt ja ne vaikuttaa nämä virikkeet meihin, mutta ajatelkaa lapsia, jotka ei ymmärrä mitään. Ne menee 13-10-vuotiaan välitunnilla kauppaa katsoa, kun siinä on iltasanomia ja iltalehden isot löyppiotsikot, että ydinsota alkaa ja nyt tiedät, kaikki kuolee, pandemiaa ja tiedät, kaikkea tällaista, niin ja me ymmärrämme aikuisen niin kuin käsitellä näitä asioita, mm. mutta mitä niin kuin, tiedät, lapsi, mm. lapselle, niin kuin, sähän joudut luomaan niitä niin kuin, suojakuoria jo niin kuin 10 vuotta, ettei ne niin kuin, tiedätkö, aiheuta sulle jotain, niin kuin, oikeasti, ja sä et edes ymmärrä, että miten niitä luodaan tai että miten sä pääset tällaisesta fiiliksestä, että sua pelottaa tai, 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 tai niin kuin stressaa tuommoinen niin miten siitä pääsee eroon ja sit se saattaa niinku näkyä aika tosi isoin niinku vaikeuksin tosi monissa monis asioissa. Mua, niinku, mua, pelottaa se, että niinku, mi miten, niinku, miten paljon leijereitä niin nykynuorisolla ja, ja niin sukupolvilta tästä eteenpäin tavallaan tulee olemaan ja kuinka vaikea sen niinku purkaminen ja sen niinku parantaminen tulee jotenkin olemaan. Niin mm. se on, se on jotenkin itelle tosi pelottavaa. Mua kiinnostaa nyt sille kaikki. Mä oon itse pohtinut, kun elämässä on vastoinkäymisiä, isoja vastoinkäymisiä. miten sä käyt niitä läpi? Miten sä sille tunnetasolla mm. käyt läpi isoja vastoinkäymisiä? No isoin, mikä isot on, isot on niinku... yleisesti elämässä. Mm, ei, mitään mulle mitään vastoinkäymiset tehty. elämässä on se, kun joku kuolee. Et se on mm -hmm. niinku mulle ollut aina semmoinen, että kun se joku kaveri, parhaat frendit tai faija tai mummi tai ukki tai koira tai tiedät sä mitä ikinä, niin, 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 jotenkin ne on niinku, enkä mä ikinä ole osannut niinku käsitellä niitä. Mä ajattelen aina jotenkin, että aika parantaa haavat, mutta ei, ei, se paranna yhtään mitään, jos et sä niin käy niitä keskusteluja. Sekin on just se ihan täysin sama juttu tavallaan, että et, et, et miten, miten sä se niinku, se selität se itsellesi, että miten mä jatkan tästä niinku eteenpäin tavallaan. Ja sitten, että pystyt sä just itke, annat sen luvan itsellesi itkeä, vaikka sun niinku tekee ihan sikan mieli. Ja, ja, ja et mä oon tur turtunut todella, turtunut niin kuolemaan. Mä oon todella turtunut esim. Niin kuin lööppeihin ja omiin kohuihin, vaikka jos musta yritetään kirjoittaa, vaikka niin kuin joku kuuntelee tämän podcastin ja sit se ottaa sieltä jostain tiedä, että sivusta jonkun jutun ja sit Twitter alkaa sata niin tuhat tyyppiä on vaan silleen, fuck, Mikael Gabriel, tiedät sä, toi on ihan perseestä, ja, ja, ja vittu, huono esimerkki kaikille ja kaikkeen. Ja, ja sehän tuntuu ihan hirveä pahalta tavalla, sekin on, niinku, ne on mutta mm -hmm. sitten kun niitä tapahtuu niinku tarpeeksi monta kertaa, tarpeeksi sama vastoinkäyminen, niin sä turrut tavallaan. Sä oot varsin, ollut tässä tilanteessa niin monta kertaa, tiedät sä. että mm -hmm. Mä tiedän, että tämä on ohimenevää, tämä kestää viikon, niin vaikka nyt kun puhutaan kohuista, ei tietenkään kuolemasta, mutta siis, niin kun puhutaan kohuista, tämä kestää viikon, ja et, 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 mulla on ihan sikapaha fiilis, mitä mä voin asialle tehdä. Mm. Ja sit mä oon vaan oppinut, niinku, että no okei, että jos mä oon niinku mogannut jotain ja koko Suomi puhuu siitä, niin mä en käytä siinä, viikko viikon Sen takia, koska mä tiedän, että mä oon muuten sen viikon jälkeen, tai että mä en ole edes siinä viikkona, kun mä seuraan ja vastailen jollekin, että ite oot perseestä, niin kuin tiedät se, vaan vie sitä syvemmälle tavallaan sitä fiilistä. Mä oon oppinut kouppaa niiden vastoinkäymisten kaa, mutta sit niinku joku joku niin just joku kuolema, niin on itselleen jotenkin silleen, että mä en niinku ymmärrä vieläkään oikein sitä. mulla niinku, mä oon vesku, niin kuin Loiri, rest in peace, niin kävi sen ihan sairaat keskustelui kuolemasta ja, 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 kävi mun mummon kaa ihan sairaat keskustelui kuolemasta silloin, kun se oli jo aika lailla ovella. Ja se on niin normaalia, että vanhemmat lähtee. mutta mm. Mut sit mun elämässä on ollut myös, että mun 13-vuotias fani, joka kävi jokaisella keikalla, ihan jokaisella keikalla, ihan mistä tahansa Suomessa me oltiin. Se oli Seinäjoelt. Mä en sano mitään, mitään nimiä tai mitään, mutta siis se oli Seinäjoelt ja, ja, ja tota, se sairastui ihan yhtäkkiä ja laittoi mulle vaan viestiä, et hei, että hän on niinku sairaala, se ei pääse valitettavasti keikalle ja bla bla bla, mutta pari viikon päästä, kun se tuuttaa, niin mä oon siellä, mä lupaan ja mulla on niinku vanhojen tanssit. Eli mä, en, mä en tiedä, minkä ikäinen se on silloin. No, luki on lukion silloin. Joo, okei. Okay, 17. Okay, no joo, vanhojen tanssit silloin oli tulos, mä muistan. Ja, ja sit kaksi viikkoa myöhemmin se kuoli. Ja se oli mulle, mä vain että miten tää on niinku ok. Miten tämä on, niinku edes, jos meillä on joku suurempi voima tai joku Jumala, joka niinku pelastaa ja katsoo meidän perää ja kaikkea, niin miten tämä on niinku ok sille? Eihän tässä ole mitään järkeä, että joku niinku ihminen, jolla on koko tulevaisuus edessä, on ihana ihminen, jossa tää on täynnä rakkautta ja iloisuutta ja, ja, ja mahtavat kaverit ja mahtava perhe ja kaikki, niin millä, niinku, millä järjellä tavalla? Niin tohon mä en ole vieläkään. Mulle ei ole mitään, niinku, mitään, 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 järkeä tavallaan mulle siinä, että joku, joku voi kuolla noin nuorena mm. niinku Luon, luonnollisesti, että johonkin sairauteen tai johonkin, niin se on, se on mulle edelleen hyvin käsittämätöntä ja, ja semmoinen asia, mitä mä en oikeastaan pysty edes ittenikaan niinku keskustelemaan, koska mä huomaan vaan siinä, että niinku mä suutun tavallaan maailmalle, mä suutun elämälle, mä suutun kaikelle. Ja se vaan niinku valtaa se pimeys sit niinku kaiken ja mä en tykkää siitä. Niinku, mä teen nyt oletuksen, mm. mutta onko tämä niinku, ehkä niinku kaiken ton jälkeen, mitä sanoit, kuulostaa siltä, että me saattaa olla myös niinku sun suurimman pelon niinku ympärillä. Mm. Se on. Mm. Se on jo. Mä en tota, kuolema on kyllä mulle sellainen juttu, että et esimerkiksi jos mä ajattelen vaikka nyt mun koiraa, joka on nyt seitsemänvuotias. Mulle niin kuin mun lapsuuden paras kaveri oli mun koira, jonka mun äiti hankki mulle. Ja ehkä tässä, niin kuin tää nyt, kun palataan siihen herkkyyteen, että miten se on vaikka näkynyt mun niin kuin elämässä, niin mun äiti hankki mulle koiran parhaaksi kaveriksi silloin, kun mua kiusattiin. Mm. se on ollut aika herkkä teko tavallaan, mm. nyt jos miettii. että se, oli, se, se kerran soitti mulle koulujake, että hei, et pyöräile tähän mun firmalle. Ja se oli ihan normi juttu, että mä aina pyöräilin mutsilua ja malmilta. Sitten mä pyöräilin yhtä päivää sinne ja se oli pieni puudeli. Mm. Oli niin kuin olin, kuka toi? Se, se oli, se tausu koira. Mm. Tausu paras kaveri. Ja. Sitten sen nimi oli Boni. Se oli aprikoosi puudeli ja, ja tota noin, niin semmoinen toivilla koira. Ja, ja Sitten mut huostaa otettiin ja mä olin siellä Kainuussa ja sit yksi päivä soitti, että hei, et, mä oon tässä Bonin niin kanssa lääkärissä. ja nyt on niin ihan viimeiset minuutit. Ja se tuli ihan yllättäen. Mä olin se mitä on tapahtunut. Niin että bon Bonilla oli niin kun, jotain niin kun, alkanut virtsateissa että se ei niin kun, pystynyt niin kun, ei pystynyt pidättää enää pissaa tai mitä, silloin, sillä tulee niin tulla ongelmia. Sitten se oli vaan si puolfaija silleen, että joo, et haluatko niin sanoa sille vielä jotain. Ja. Mm. Se on niin meitä paras frendi, miten mä en oo siellä, miksi mä oon täällä, miten, miten mä voin vaikuttaa, miten mä voin estää tätä tapahtumasta. Mm -hmm. Ja että mä en oo kahteen vuoteen tiedä, ollu ollut edes siellä sen, sen kaa, ja ne oli ne viimeiset kaksi vuotta. Ja sit sen jälkeen Fajan kaa sama juttu, että et, et, et vain en, just ennen, ennen, vain elämää, et mä muistan, mä, oon entisen manageri Pepi kaa tota, autos, ajetaan ja katsoin, että isä soittaa. Ja me oltiin menossa jokin haastikseen, ja mä oon että joo, että moi, et mä haluaisin niinku puhua sunkaan, että et, et onko sulla aikaa, ja mä oon vaan silleen, että joo, että mä koodaan sulle backiin, että mulla on tässä vähän kiireitä, että mä soitan sulle yli niin kuin tai jotain. Eihän mä muistanut soittaa. Sit menee muutama viikko ja kato, mä oon silleen, että et, jotain mä en saa fajaa yhteyttä tai mitään. Ja mä oon silleen, että mikäköhän homma, sit mä soitan systerille ja sit se vaan itkee siellä ja mä oon vaan silleen, että isä on kuollut. Sitten mä vaan silleen, että hä? Niinku, mit mitä? Mitä on niinku tapahtunut? Ja noin tavallaan niin kuin kaikki on johtanut siihen tavallaan, että kuolema on mulle kyllä semmoinen asia, että, mä, en, niin kuin, että sit mä pelkään sitä ihan sikana niin kuin mun niin kuin lähipiirille ja varsinkin niin kuin mun ydinperheelle tavallaan, että mut on aina viety tärkein hetkinä niin kuin joku pois ja, ja niin se on ollut niin kuin, tähän päivään asti jotenkin joka, joka vuosi ja joka niinku hetki se on läsnä jollain tavalla semmoinen ajatus siitä, että jos menee liian hyvin tai tapahtuu jotain liian hyvää, niin joku maksaa siitä tavallaan. Ja se on jotenkin se on aika pimeä ajatus. On mm. oon pahoillani ja kiitos kun jaat noin avoimesti henkilökohtaisen juttuja. Joo. No kuolemasta me voitais puhua silleen varmaan pari jaksoa, mutta mennään vähän eteenpäin. Niin tota Mä haluaisin mua kiinnostaa räppigeimiä kuitenkin silleen vähän siitä ja maskuliinisuudesta, kun on tosi maskuliininen niin hiphop ja räppi ja se tulee Pitää semmoista... puristaa niin kuin, nää kaikki helvettiin. Le leijotaan the ja test test Testo on ja kaikkea niin mennään mm. vielä siihen ja silleen, että kun sä oot kuitenkin, mä en tiedä, varmaan nuoremmat ei tiedä, mutta siis sä olit kovin silloin nuorena, niin kun sä oot ollut se vähän vastarannan kiiski, mm. kovin sylkiä kuitenkin mm. back in the days, mm. yksi kovimmista ainakin. Ja Edelleenkin, miten, miten? <laughs> <Mut> siis, <laughs> Hei Edelleenkin, hei! hei, hei. Where's my roses? Where's my roses? <laughs> Yksi <on>, yks Suomen, <laughs> suomen <laughs> go ja mm. himmeen. Kiitos. Reppa niinku Lil Wayne ja... Siis, mä, siis edelleen, se, bro. Et, kun, ei, kun ei junnut niinku, kuitenkaan välttämättä tiedä, tiedätkö, mm. ne ketkä tarvitsis myös sitä sanomaa, mm. niin sä oot jotenkin ollut siellä Silloin, kun sulla on ollut ehkä niitä samoja ajatuksia, mitkä on ehkä vähän toksisia siellä nyt siellä roadman kulttuuris ja rappigeemi mm. Rappi -ge ihan niin miten se on vaikuttanut suhun räppäriyys ja se maskuliinisuus sieltä? Ja miten sä näet nyt on geimin niin nykytilan nyt, millaisia nuoret siellä on tällä hetkellä? Miten sä niin katsot sitä? No. Gamehän on siis muuttunut tosi paljon. Musta tuntuu, että nämä kaikki on niinku mun lapsi jollain tavalla, tiedätkö, että et, et me ollaan niinku... <laughs> Where's the lie? Where's the lie? I don't know. Mut siis, mut siis jollain tavalla, niinku että et, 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 et niinku kun katsoo tavallaan vaikka niinku gamea ja niinku, minkä näköinen vaikka game on nykyään, niin onhan se mennyt niin valovuoden eteenpäin siitä, vaikka mitä se oli niinku kuin, viisi tai kymmenen vuotta sitten. Ja silloin 2018 mä muistan se 6K LA että jälkeen, kun mä päätin, että okei, okay, okay, että nää jää niinku hetkeksi viimeisimmäksi niinku mun räppijutuiksi mä haluan niinku, kehittyä artistina, ja, koska mun alkuperäinen idea oli olla laulaja, en mä ikinä ollut niin ajatellut räppäämistä, mutta sit mä en pärjännyt laulajana, mä yritin idolsi, ja himaa, mä menin himaa ja mä päätin, että mä alan räppää. Uike. Sen takia, koska mä en, mä en pärjännyt laulajana. Mut sit kun mä pelasin jotenkin räpin läpi, ja sekin on niin, tyhmästi sanottu, mutta, mut jotenkin aina, aina, niin piti olla joku, jota vastaan taistella, tai joku, joka ottaa kohteeksi, jonka ohi pitää mennä, tai yrittää samalle levelille tai jotain. Ja sit, tähän, vaikutti jopa, niin siis tämä on niin hullu, että jopa niin siis Cheekin lopettamispäätös oli mulle yksi semmoinen asia, mistä mä olin vaan se, että okei, mulla on enää niinku, en mä pysty niinku, mitä mä, ke, kenelle mä, ketä vastaan mä räppään enää. Et ei tää on niinku, tää, tässä ei mm. enää mitään järkeä, vaan että mun pitää niinku, nyt mä vedetään tän niinku popstar shit tavallaan, että nyt tulee niinku, nyt mä näytän sen, mikä, mikä musta oli alunperin niinku tavallaan, tavallaan tulossa. Ja sit se vastustaja olikin Antti Tuisku niinku nyt mm. yhtäkkiä tiedät se seuraavaksi, joka oli, Antti oli se, kenen lauluun mä lauloin ja Idolsissa, josta mä en päässyt jatkoon. <laughs> että Mikä biisi? läpi jään. Hmm. Mikäs ja, no, no mikäs muukaan. Joo, no, mikäs muukaan. Mut, ja mä olin siis siinä niinku bloopers, silloin, siis, Sillä, sinä vuonna tuli se DVD, missä oli kaikki paskimmat niinku, noin, <laughs> niin, esitykset. Mä olin sillä DVD. Kelaa, kelaa. mihin läpi niinku, siitä, Läppi jää Kelaa, jäbä kelaa, jäbä jäbä, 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 jäbä. Niin. on menty läpi jää sen jälkeen. Mutta anyway, fast forward taas. nyt äh, mä oon seurannut niinku rappi gamei pitkään, tässä pari vuotta. Ja, just Kledosta ja noiden kautta, niin tullut taas jotenkin tosi semmoinen niin fiilis, että mulla on annettavaa. Että et, et mulla ei ollut niin pitkää mitään enää niin sanottavaa. Ei tullut enää yhtään räppiriimiä. Mä olin silleen, että kaikki on rimmattu jo. Niin mä oon joka ikiseen riimipariin niin rimmannut jonkun sana ja sanonut kaiken. Plus, että elämä alkoi olemaan kans sellaista, että en mä enää niin käynyt ulkona, en mä käynyt niin tuli just ehkä vähän tämmöinen niinku perhemäisempi fiilis siitä, että niinku halusi luoda jotain muuta kuin elää niin kuin jossain stadi yöelämässä tai, tai, jossain. Ja se johti siihen, että sit niin kuin musiikista tuli paljon kevyempää ja jotenkin kauniimpaa. Myös tekstistä tuli paljon niin kuin herkempää ja, ja, ja kevyempää. Mutta nyt taas, kun mä oon herkistynyt ja mä oon niin kuin päästänyt irti kaikesta siitä niin kuin sellaisesta, että jotain vastaa pitää taistella tai jotain vaan... Ollut vaan se, että mulla on niin paljon annettavaa taas, koska mä elin sen vuodesta 2018 tähän vuoteen 2022, tässä oli koronat ja niin kuin nyt kaikki mitä tapahtuu. Että on tahas jotain niin sanottavaa, mulla on semmoinen pakottava niin kuin energia vaan sylkeä ja näyttää. Eh ehkä just se, että mä myös, niin tämä ei ole dissi kenellekään, että meidän game tällä hetkellä on ehkä lyyrisesti niin kuin heikoimmassa tilanteessa, mitä se on niin kuin ikinä oikeastaan ollut. Jengi päästää itsensä. Niinku vanhat tekijät tosi helpo menee riman alta, jopa tyypit, joista mä olettaisin, että menee aina riman niinku korkeimmasta kohdasta. Ja junnuil se menee vielä läpi sen takia, koska ne on kehittymisvaiheessa. Ne tavallaan, ne on nyt te, ne niinku explorea, ne niinku näkee jotain, mitä ne on ikinä nähnyt ja ne kehittyy. Ja silleen, että jos kuunnellaan mun ensimmäisiä biisejä, niin <laughs> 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 ei, ei, kannata kuunnella. Tai siis silleen, että et mä en pysty kuuntelemaan niitä. Ne on niin huonoja. Ne on niin, niin alkukantaisia ja sellaisia, tiedät, verrattuna niin jonkun nykypäivän räppärin niin ekoihin biiseihin. Ne on jo silleen biisejä ne on jo silleen, että joo, että me ollaan jo niin kuin tiedät, on the top. Mm. Vai, ketä, sä, vai sä katsot, ketä sä, sanoit, on, on top tällä hetkellä, nuorempi? No ehdottomasti Kledos, äh, äh, Fabe, Sexmain. Äh, Sex Main, äh, Siis paljon, paljon, paljon. Kertsa, siis Come tiedätkö, on. en mä, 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 en halua jättää ketään tiedätkö, sanomat, että kellekään tulee sellainen fiilis, että, et mä niinku, yrittäisin lowballa että jotain, ei todellakaan, vaan, vaan niitä on niin paljon nykypäivä, että, et jotenkin haluaisin antaa kaikille niin kuin ruusui. Mutta niillä se menee vielä niinku läpi tavallaan, mä, mä niinku kuuntelen myös niin kuin musiikkia paljon ja on silleen, että tässä oli jotain hyvää, tässä oli jotain... Niinku, aika amatöörimäistä, mutta niinku kuulee sen, että mihin tämä homma tavallaan johtaa. Mm. Että viiden vuoden päästä toi tyyppi on niin, niin paljon enemmän tietoa, niin paljon enemmän tapoi kertoa niitä juttuja ja se tietää, että toll tol tyypillä on niinku hyvä tulevaisuus. Ja niistä ehkä just niinku, Fabet ja Sexmanet ja tiedätkö, joku Ani, vaikka mm. ei ole räppäri, mutta niin nuoria ja, ja, ja niinku on paljon sanottavaa, niin niistä kuulee niistä tyypeistä tavallaan, että vaikkei ne ole valmiit vielä, niin ne on menossa sellaiseen suuntaan jo niin aikaisin, ekoista biiseistä lähtien, missä mä oon ollut valovuoden päässä niistä ekoista biiseistä tavallaan. Mutta silloin myöskään, jos mä en olisi tehnyt tota mun duunia, mitä mä tein räppikentällä, niin näitä skidejä ei edes ois. Mm. Niille ei ois edes niinku platformia tavallaan tehdä sitä, kun kattoo vaikka, että minkä, minkä niinku värineen kulttuuri on ollut niinku Suomessa vaikka niinku aina. Mm. Ja nyt katsoo sitä. Niin sehän on niinku me ollaan ihan kuin me oltaisiin niinku kansainvälistytty niinku näin. Mm. Ja, ja mä uskon, että siinä... Mutta niinku, ei me olla vielä. Ei me, ollaan, me mut matkalla, mutta siis se, että missä me ollaan tällä hetkellä, mm. niin se näyttää, nyt, nyt se näyttää niinku siltä, että me ollaan matkalla. Kun jossain vaiheessa oli se, että ei ollut edes platformi, ei ollut kellekään mm. mitään platformi. Mä olin niinku oudon näköinen ja käytiin pillei farkkuja ja tiedät, että se laitoi tukan geeliin, niin mä olin niinku se outolintu tavallaan. Mm nykypäivähän se on niinku periaatteessa se, mitä niinku mistä lähdetään liikkeelle tavallaan. Ja, ja, ja niinku kaikki se duuni, mitä me niinku totta kai annetaan ruusut elalle ja niin rähinä jengille ja kaikille siitä niinku luomisesta, sitä platformia tavallaan siihen, mitä niinku kaikki pystyy nykyään käyttämään, luodakseen itselleen parempaa tulevaisuutta, luodakseen itselleen niin valo elämään. Mä en mitään lopettaa, mutta tota, Kaksi kysymystä ainakin. Millainen mm. esimerkki sä haluat olla nuorille artisteille, ei vaan jäbille, vaan niin yleisesti nuorille artisteille ja nuorille ihmisille? Mm. Semmoinen, että et, niinku, kaikki on mahdollista. Siksi mä puhun unelmoimisesta ja just siitä mistä mekin aloitettiin tämä koko, koko homma siitä manifestoimisesta, minkä takia minä niin painotan nuorille koko ajan, että niin kuin kuvitelkaa, kuvitelkaa, unelmoikaa, kuvitelkaa, mitä te tuutte ole, kuinka kovia te tuutte ole, puhukaa siitä niin kuin jengi, talk the shit, mm -hmm. koska se on se, mitä teistä tulee. Ja, ja se on tämä koko niin kuin elämän niin kuin, tavallaan se suuri salaisuus niin kuin siihen, että... Et me ei olla täällä niinku tätä varten, vaan tämä kaikki on täällä meitä meit jokaista varten tavallaan. Me pystytään niinku leikkiä sen kanssa ihan mitä me halutaan. Ja sen takia Elon Muskin teoria siitä, että tämä on oikeasti simulaatio tämä koko homma, niin on niinku paljon enemmän järkevää, järkeä käyvää kuin että tämä olisi jotain randomiin randomia ja tiedät sä, me vaan ajelehditään avaruudessa mitään niinku kaikki on vaan kaikilla, randomia. Kaikilla on, kaikilla on niinku mm. tarkoitus. Ja kaikilla on, kaikilla on se voima muuttaa maailmaa. Kaikilla on se voima muuttaa varsinkin sitä omaa, omaa niinku ympäristöä. Toi on totta. Ja, ja, ja se on mun mielestä niinku semmoinen asia, mitä ei voi niinku liian vähää sanoa kellekään. Mm. Koska siitä pitää myös itteäkin muistuttaa aina silloin tällä. Entä jos sä mietit niin sun elämää tahasti ja sitä nuoruutta, niin jos on joku semmonen niin virhe, mistä sä opit, niin mikä olisi semmoinen, minkä sä haluaisit jakaa nuorille jäville? <laughs> Niitä on paljon, Herra Mikä olisi semmoinen? Periksi antamattomuus ehkä siihen omaan niinku tekemiseen. että et vaikka se tuntuisi siltä, että on vähän niinku hiomaton timantti, niin siitä voi tulla VVS. <laughs> et, <laughs> mikä on VVS? Mitä selittää kuutelijoille? <laughs> se on niinku highest eli suurin niinku, timanttikirkkaus, eli puhtain timantti, mitä voi niinku, olla. Eli se on, mä, niinku, se on niinku, yksi sellainen asia, mitä, mitä pitää niinku, jengille, jengille, kyllä toitottaa. Mm. Periksi antamattomuus ja uskominen siihen omaa, omaa tekemiseen ja ja, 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 treenaaminen. Ei kannata niinku, jäädä mihinkään. Et se kehittyminen ei lopu koskaan. Periaatteessa mä aina sanon, että kliseet ei ole niinku ne on kliseitä tarkoituksella, tarkotukse Niillä Just on näin. joku syy, että ne on klisee, mutta harjoitus mut tekee mestari. Kyllä, tohon lisää sen, että siinä osa sitä voi olla, että hyväksyy ne heikkoudet siinä menossa kohti sinne, tavallaan näkee sen vahvuutena. Ikään kuin olisi armollisempi, voisiko siitä tulla vahvempi? Armollisuus, on, armollisuus on tosi hyvä, mutta, mutta tietynlainen, niin itselleen armollinen pitääkin olla, mutta ei saa niin kuin ei saa pysähtyä tavallaan, että se mm. grind on stop tavallaan, Et se, niinku, mm. jos, jos haluaa niinku, lyödä läpi ja jos haluu, niinku, nyt kun puhutaan räppikentästä, niin tavallaan jos haluaa mm. siihen korkeammalle spotille niinku, olla se top G niin sanotusti, niin e, enkä mä puhu siitä äijästä, joka on TikTokissa koko ajan selittelemässä niitä <coughs> juttuja, vaan, <coughs> <coughs> niinku, siis olla, olla se niinku, isoin iso äijä, niin tota, se vaatii semmoista tietynlaista tietynlaista kovuutta myös. Et ei, ei, sinne, niinku, ei sinne pääse sillä, että et, et sä saisit periksi antava. Mm -hmm. Se kovuus voi olla, että sä uskot olla se autenttinen oma itses. Se on tosi tärkeää, koska nykypäivän nykypäivä jengi haistaa pitkälle. Mä haistan mm -hmm. niinku jengistä saman tien. Mä haistan saman tien että et sä oot toi äijä. Niin. Et ja, sä oot toi äijä. ja, mä koen sitä että sä rohkaset, sillä mm -hmm. mitä mä se on rappi, gamea, vähän jollain tasolla mukaan siihen. Niin mä koen Mä näen monessa nuorissa artistissa. Jollain tasolla sä liidaat nykyään <laughs> Mut silleen mä näen monessa artistissa, noin nimekin sä mainitsit, mm. mä näen niissä paljon sitä semmoista niinku sun luomaa mm. äh, energiaa, että uskaltaa olla oma, niinku, se autenttinen oma itteensä. Just näin. vähän impulsiivinen, vähän silleen, herkkä, vähän kaikkea. Vähän herkkä. Mm. Siis, se herkkyys on se, mistä puhutaan semmoista, sitä gangsta. Mun sun mm siisten homma on se, että sä oot oikeasti herkkä jäbä, joka uskaltaa omaa itseänsä. Sä tiedät, mm. tiedä myös sen, että se on aina oikeassa, mitä mä itse kanssa Koska mä oon myös luonteelta koen sille aika vahva. Mm. Ja mä pystyn ottamaan sille tilan haltuun. Mutta mä myös tiedä, että mä en ole silleen täydellinen. Mä teen virheitä. Ja sen hyväksyminen mm. on mun mielestä, se resonoi. Ja oikeasti jee saa paljon muut. Joku näkee, että okei, okay, toi uskaltaa myös olla kesken keskeneräinen. Mä näen niin isosti, niin kuin just esimerkiksi mä katsoin just kun noilla oli toi joku vitun leija keikka yeah. oli justi ja kaikki rokkaa siis niinku meidän levyyhtiöistä tai me Oulu joku rouva rokkaa vitun leija paitaa mm. tiedät sä oot vaan silleen että damn miten siisti tää on että Mä tein tota samaa faktoi merkkiä silloin jaa, joskus, että jengi rokkas pinkkejä faktoi huppareittiä, että silloin joku 6-7 vuotta sitten niinku sä näit sen katukuvassa, näit sen ihan sama mihin Suomeen paikkaan sä menit niin jengillä oli faktoihupparit. Ja mä uskon, että se, niinku, se on se, on se niinku alusta, mikä on niinku just nimenomaan antanut mahdollisuuden muillekin tavallaan shinaa. Ja nyt tämä alusta, mikä tällä hetkellä on menossa, niin jos mennään kuusi vuotta, seitsemän vuotta eteenpäin, niin se game tulee olemaan niinku vielä isompi. Silloin ne, niinku, ne, ne niinku OG tavallaan tulee olemaan noit Kledost ja, ja, ja Sex ja, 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 gettomasaa. ja, ja kaikki näitä, joita ne kaikki tulee olemaan silleen, että hei, nämä loi meille että mahdollisuuden tehdä tätä, miltä näyttää nykyään. Ja, ja, ja mä, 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 mä niinku ei ole edes uskomisasia, vaan mä tiedän, että et, et se on ollut myös se mun niinku vaikutus mm -hmm. suomalaiseen kulttuuriin, niinku, mitä tulee räppi Siis vitsi, tää on ollut ihan mieletön keskustelu ja musta on ollut ihan super niinku, makeeta päästä juttelemaan sunkaan näin. Niinku syvällisestikin erilaisista asioista. Mekin ollaan tunnettu niin kuin lapsuudesta asti, mutta me mm. ei me koskaan olla tällaisia keskusteluja käyty edes aikuisiä, niin mm. kiitos, kiitos niin kuin avoimuudesta ja tuosta rohkeudesta. Todellakin. Mistä Mikä Gabriel innossa miehen olemisena? No kyllä se isyys on varmaan varmaa, varmaa se kaikkein, kaikkein suurin, suurin juttu, ei tässä niin kuin miehenä olemisessa on nyt niin mitään sen kuin, niin kuin, ihmeellisempää tai niin kuin siistimpää. Et nykypäivän, just kun puhuttiin tästä maailman tilanteesta ja kaikesta, että et, niin tosi epävarma niin fiilis tulevaisuudesta niin kuin ihmiskunnan puolesta ja kaikesta, että mihin tämä oikein niin kaikki tulee johtaa. Mutta, mutta niin kuin omassa elämässä niin kyllä se on tuo isyys, mikä on niin kuin kaikkein siisteintä. Niin kuin omassa elämässä, mutta myös miehenä olemisessa. Että, et, et. Vaikka toisaalta olisi siisti olla äitikin, <laughs> mutta, tavallaan... mies, niin mistä asiasta olet innossa, että sä olet mies? No, siitä, siitä, isyydestä. Se, on, niinku se, se, on tai se. tulee ensimmäisen niinku tosi vahvasti niinku, niinku mieleen, kun kysyt. Se on oikein. Hmm. Nyt on miesten viikko, kun tämä jakso tulee ulos ja isänpäivään päättyy myös okay. sunnuntaina, niin sä oot tosta kukat messi ja tota, oh, meillä on semmoinen kamppi, että tota, niin halutaan, että koko Suomi kysyy toisilta, että miltä susta tuntuu, niin ehkä nyt Joo. kun sä oot päässyt puhua, Joo. ja kiitos omasta puolesta, on ollut himmeä keskustella tässä kiitos. sun ja lähinnä kuunnella, mutta miltä susta tuntuu nyt, kun oot päässyt puhua tässä? Hyvältä, että et kyllä niinku aina silloin, kun pääsee ihmisten, on, on niitä yksi ihminen, jonka kaa käy tosi syvällisen keskustelun, tai me neljä tässä, niin niin, niin, kyllähän tämä on puhdistavaa, vähän niin kuin itkeminen tavallaan, että sä pääset niinku keskustelemaan ehkä niin kuin siistein toi, mitä sä sanoit, just se, että mä oon tajunnut tuota hommaa ja että mä tuun käymään itse keskustelua siitä asiasta, niin ehkä se on niinku näiden podcastien ja tällaisten keskustelujen se suuri niin anti tavallaan, että joku muu tajuu jotain tai edes yrittää niinku saada siitä jonkun jutun, joka voi sitten tai ei auttaa omaa omaa fiilistä ja omaa elämääni, niin, niin, niin mun mielestä se on suuri rikkaus niin kuin ylipäätänsä sosiaalisoiminen erilaisten ihmisten kanssa on niin kuin suuri rikkaus, niin kuin mikä esim. tällä alalla on mulle ollut, niin kuin, mä oon hyvin kiitollinen ja hyvin siunattu siinä, että mä oon päässyt matkustaa niin paljon niin kuin näkee Amerikan kulttuuri tutustuu amerikkalaisiin räppäreihin ja niitten niin jengeihin ja kaikkiin ja sit mä oon niin kuin kuitenkin mennyt Dubaihin tai mennyt Espanjaa tai alkanut golfaa ja sitä kautta tutustunut erilaisiin tyyppeihin, jotka niinku puhuu eri asioista kuin ehkä ne räppärit puhuu ja elää ihan eri elämää ja sit päässyt niinku kiertää Suomea 16 vuotta. Mä oon nähnyt niinku joka ikisen pienen niinku pitäjän, mitä tässä maassa on. Et mä lupaan, että tässä maassa on tosi vähän sellaisia ihmisiä, jotka on niinku kiertänyt koko tämän maan joka ikisen paikan. Se, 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 on niinku mun mielestä niinku matkustamisenkin, kun nyt ollaan oltu paljon mediassa joka puolella niinku siitä, että lentäminen olisi jotenkin vastuutonta ilmaston kannalta tai mitä ikinä, mutta miten me matkustetaan sit niinku maailman toiselle puolelle tai okei okay, no juna, no sekin saastuttaa tai mikä ikinä saastuttaa, mutta niinku, se on, me asutaan yhdellä planeetalla, joka hajelehtii siellä avaruudesta taas tämä menee niin diipiksi, mutta anyway, niin, en päästä täältä muuallekaan, ainakaan vielä. Mm. mutta kyllähän niinku, jos me ollaan koko meidän elämä täällä pallolla, niin kyllä meidän pitäisi niinku käydä ihan joka mestassa, mitä täältä pallot löytyy, koska ei ole, mitään, ei ole muualle minne mennä. Ja täällä on tosi paljon niinku paikkoja ihmisiä ja kulttuureita, jotka niinku opettaa uusia näkökulmia, mutta siitä Suomen kiertämisestä myös, että et, et, et niinku tapaa suomalaisia ihmisiä tosi paljon ja tutustuu ja keskustelee, niin se on ollut jotenkin, se on suuri rikkaus. Ja, ja, ja. Mä, siitä, se on yksi semmoinen siiste juttu, mitä tuossa niinku kiertä, kiertämisen niinku, kiertävä artisti niinku elämässä, elämässä, on. Sit jos mä olisin vielä kansainvälinen artisti, niin sitten olisi päässyt niinku kiertämään koko maailmaa ja, ja, ja niinku sen musiikin kan, kanssa, niin se, se, olisi varmaan luonut vielä seuraavan levelin, mutta, mutta niinku, tämä on ollut ihan Uskomaton asia. Ehkä se ei vielä liian myöhä. Ehkä se ei ole vielä. Ei tiedä, mitä tässä kaikkea keksii vielä. <coughs> Mielestäni on hyvä silleen close. That. Mä koen sanat hyvin, että yhteyksiä, luo. kun luo yhteyksiä ja on läsnä, niin siellä se merkitys niinku löytyy. Se on just näin. Se on just näin. Ei, niinku, ei meitä ole tehty siihen, että me istutaan kotona ja varotaan toisiamme, vaan me ollaan laumaeläimiä. me, me niinku, mennään laumassa ja se omalla oma lauma on se kaikkein, kaikkein tärkein, mutta, mutta niin kuin ne yhte, yhtenäisyys ja, ja sellainen tietynlainen rakkaus niin kuin ihmisten keskuudessa on kuitenkin asia, miten ollaan päästy aika pitkälle myös niin kuin ihmiskuntana. Että jos kukaan ei olisi tehnyt yhteistyötä ikinä, niin, niin me me ei meillä ei olisi ole. vieläkin mm -hmm. kivi hakattaisi yhteen, että näistä tulee jotain kipinä, mitä tämä tarkoittaa tavallaan. Eli menehän uskoa tässä niin kuin, paremmassa tulevassa suojellaan planeettaa myös, ei lennetä, eikö niin? <tuhu> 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 ei, kun just nimenomaan päinvastoin. Käykää siis matkustakaa mahdollisimman paljon, koska se on niinku, se niinku maailman näkeminen ja se, se vaikuttaa sun niinku hyvinvointiin ja, ja, ja niinku, et sä voi pitää planeetasta hyvää huolta, jos et sä pidä itsestä hyvää huolta. Mä, mä ehkä lisäisin tähän, että et, et niinku, mun mielestä voi tehdä molempia, eli mm. tavallaan matkustaa, mutta myös meiltä Suomesta löytyy tosi paljon niin monimuotoisuutta. Mm. Joo, joo, en mä, siis en mä, en mä mein, mein, että ei, ei, löytyisi, vaan, mä, mua, en vaan me niin ku, mua vaan, niinku, hämää nykypäivän tosi paljon että kaikki niin kuin asiat, että meidän pitää niin kuin meidän oman vapauden ja meidän oman niin hyvinvoinnin kustannuksella olla osa jotain suurempaa, kun se, ei, se menee toistepäin. Se menee silleen, että meidän hyvinvoinnin kustannuksella että me tehdään omasta hyvinvoinnista, että me voidaan hyvin. Niin ainoastaan silloin, sä voit, jos sä voit hyvin, niin pitää huolta jostain toisesta, puhumattakaan jostain niin kuin koko maapallosta tai jostain niin kuin suuremmasta ajatuksesta. Ni, niin kyllä se niin kuin oman hyvinvoinnin kautta ehdottomasti mun mielestä lähtee. Mm. Et, et, ja, ja, ja siinä nimenomaan niin kuin se, että vaikka äiti vei mua niin kuin ympäri, ympäri maailmaa skidinä, niin oli... oli niin kuin se oli, se oli semmoinen asia, mikä on varmasti niin kuin vaikuttanut siihen, että mi, miten mä näen maailmaa ja miten mä näen ihmiset. Mm. Toi perspektiivi on kyllä tärkeä, mutta sitä voi ihan saada näissä keskusteluissa myös. Ja ollut himme. Me tarvittaisiin Joe Roganit kolme ja puoli, <hä> puoli. Kyllä, <hä> helposti. on ensi kerralla sitten. Kiitos Miklu, kun tulit vielä. Kiitos paljon. Kiitos. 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 paljon.